ihan pelkästään, kun mä olen muistellut, että mua alkaa liikuttaa, niin se oli joku niistä Chicago Bullsin, Michael Jordanin aikana, Chicago Bullsin ja sitten Utah Jazzin välisiä niin kuin niitä loppupelejä, missä Michael Jordan on just heittänyt jonkun niin kuin uskomattoman niin kuin kolmosen, ja sitten on niin kuin esimerkiksi 12 sekuntia aikaa, ja sitten vielä aika lisää, ja sitten niin kuin Michael niin kuin nojaa Scottie Pippeniin, sillä niin kuin pää siihen niin kuin rinnalle, mutta ihan niin kuin liikuttava. Siis niin kuin tavallaan se, niin kuin se, niin kuin myöskin kyky elää sen omien inhimillisten rajoitteiden niin kuin kanssa, sen toisen puoleen kääntyen on semmoista kauneus siinä. Yes. Tänään on juhlapäivä. Meillä on iso vieras tänään studiossa. Meillä on kaksi hyvinkääläistä muun muassa. Mun frendit aina kun mä kuulin jossain, mä aina sanoin, että toi muuten Hyvinkäältä, ne ei ikinä usko. Niin nyt pitää uskoa, koska meillä on hyvinkääläinen. Meillä on yksi meidän ajan isompia suomalaisia filosofeja, Esa Saarinen studiossa. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos, täällä on ihan mahtava olla. Siis ei ainoastaan hyvinkääläisenä, vaan myöskin jäbänä. Kyllä, ihanaa kun oot täällä. Miten jos sä et saa nyt kuvailla itsesi niinku filosofian tai Queen Pipsan niinku miehenä olemisen kautta, niin miten sä kuvailisit itsesi? Millainen mies on Esa Saarinen? No, siis mun mielestä mä oon aika tavallinen kaveri monella tavalla. Ja myöskin sitten ehkä kasvavasti ihmeissäni niin sen mun ihmisenä olevuuden äärettömyys välkähdyksien, mitkä sieltä jostakin aina hetkittäin pilkotaan esiin kanssa. Siis mun mielestä on niinku tosi mahtavaa, että sä oot tullut meille tänne vieraaksi tänään, ja jotenkin niinku mä huomaan, että mulle henkilökohtaisesti tää on niinku tosi jännittävä hetki myös, ja jotenkin saada sut tänne, ja koska mä oon tosi paljon kuunnellut sun luentoja niinku Spotifysta ja YouTubesta, mut se, että sä nyt istut tässä ja kuulee sun ääntä tässä vieressä, niin siihen pitää vähän vielä totutella. Mutta ehkä mulla oli niinku siihen sellainen ajatus, että oot syntynyt 50-luvulla, niin minkälaisia niinku naisia, semmoisia mieskuvia ja mahdollisia sukupuolikäsityksiä sulla on saattanut olla vielä niinku viime vuosina? No, yksihän tällainen että tavallaan ehkä osittain järkyttäväkin havainto, minkä ihminen voi tehdä, kun tarkastelee myöhemmin omia ajatuksiaan, niin ilman ikään kuin bullshit-kuorrutusta, niin kuin ne ajatukset joskus aikaisemmin oli, niin on se, että oikeastaan omat ajatukset on saattanut olla ällistyttävän kaavamaisia ja yksioikoisia, niin siinä jossakin aikaisemmassa vaiheessa. Ja tietysti tuoden esiin sen, että onkohan ne edelleenkin jossakin suhteessa oikeastaan. Tai sitten tästä hetkestä myöhemmän tarkastelun kannalta, niin kuitenkin kaavamaisia. Mutta jos mä ajattelen taaksepäin, siis mun mieskuvaa tai mun naiskuvaa ja niitä yhdessä taas toisaalta joskus vaikka 70-luvullakin vielä, niin jolloin mä tulin opiskelemaan Helsingin yliopistoon vuonna 72, niin kyllähän mun kuvat oli tuossa suhteessa oikeastaan aika lailla niin sen mukaisia, mitä useimmilla oli niin miehenä olevuudesta ja naisena olevuudesta. Ja ilmeten varmaan aika pitkälti senkin perusteella, että mitä mä olin kokenut ja sitä kautta ajatellut, niin isäni kautta ja äitini kautta. Et oikeastaan mun, siis mulla on yksi veli, pikkuveli, ja sitten oli siinä mun lapsuuden kodissa myöskin mun äidin vanhemmat, niin asuvat siinä samassa talossa, että se oli siis kahden perheen kokonaisuus, mutta
Mut monella tavalla niin sellainen kuva miehenä olevuudesta, jossa miehen tulee olla oikeastaan sankarihahmo, niin oli se, mitä mä koin mun isän. Ja oikeastaan se ajatus myöskin siitä, että kuuluu olla tähti, niin oli sitten tämän mieskuvan myöskin jatkoa. Ja mihin nähden sitten taas toisaalta, niin mun äitini tällaisena ihmisen lämmön mahdollistaja hahmona, joka koskaan ei ota spotlightia itselleen missään tilanteessa, niin jälkikäteen ajatellen, niin myöskin sitten muovasi sitä kokonaismaisemaa, missä tällainen mies sankarina maisema saattoi sitten erottuen esittäytyä. Ja minkä kaiken sitä puolestaan, niin myöhemmässä vaiheessa, kun mä kohtasin Pipsan, niin varsinkin tämä naiskuva lähti muuttumaan ihan tosi dramaattisesti sen hahmon kautta, mikä hän oli, joka ei oikein istunut mihinkään kuvaan. Ja joka tavalla edelleenkin mua pikkasen ehkä hämmästyttää siis se, että yhtäältä se, että mulla oli joku kuva siitä, että millainen olisi mun joku unelmien nainen tai millainen olisi ylipäätänsä unelmien nainen ikään kuin miehen kannalta ajatellen. Ja sitten se tosiasia, että Pipsa ei istunut oikein mihinkään kuvaan, mutta siitä huolimatta mä olen aivan lumoutunut. siis suhteessa se sellainen ajattelun ajatus, niin kyllä nousee tuosta sun kysymyksestä keskeisenä ja tuo esiin sen, kuinka tärkeä myöskin on käydä sitä ajatusta läpi omassa mielessään, mutta myöskin toisten kanssa, jotta sitten pääsee taakse niihin myöskin mahdollisiin kaavoittuneisuuksiin, jotka saattaa siellä ohjata enemmän kuin mitä tiedostaa. Ja ehdottomasti voin hyvin samaistua siihen, että meidänkin perheessä isä oli yleensä semmoisessa hauskuuttajan roolissa ja semmoisessa, joka hyvin useasti sai niin kuin sen valokella, niin äiti ehkä sitten vähän semmoinen niin kuin rauhallisempi siellä taustalla. Mut onhan se niin kuin varmaan muuttunut myös tosi paljon se, että miten paljon esimerkiksi nykyään puhutaan näistä niin kuin tietynlaisista mieskuvista kuin mitä se silloin aikanaan oli. Tai ennen 2000-lukua. Musta on selvää, että on tapahtunut oikeastaan valtava muutos. Ja myöskin seksuaalisuuden kentässä. Ja myöskin sitä kautta niin sen siinä kentässä, että mikä on mahdollisuutta rakkautena. Että tavallaan jos näkee toisen... Että niin kuin tosi usein nykyisin kaupungilla näkee täällä Helsingissä, siis lesboparin, kuinka onnellisia he ovat. Että se on tavallaan hieno nähdä, että ihmiset voi olla onnellisia tuolla yhdessä. Ei siis hyvinkään kustuulla tai se ei alussakaan nähty, eikä ole sitä Helsingissä nähty lesbopareja onnellisina käsikädessä kulkemassa. Ja tavallaan se myöskin mahdollisuuden avaruuden hämmästyttävä kaventuminen ihmisen omista ajatuksista käsin, jotka sitten sattumaan on muodostunut semmoisiksi kuin ne on teema, tulee tuossa tarkasteluun. Ja sitä kautta taas eteenpäin, kun me eletään tässä hetkessä ja tämän ajan tavallaan ehdoilla, mutta myöskin sitten lähtien siitä mahdollisuudesta, mikä ihmisellä on kaikkina aikoina, joka on, että hän ei jää niiden vallitsevien mallien vangiksi, vaan sitten saattaa prosessin käyntiin ja liiketilaan oman ajattelunsa niin, että mahdolliset kaventavuudet ainakin paljastaisi itsensä ja sitä kautta ne vaihtoehdot, mitkä siellä nurkan takana tai ehkä nyt jo omassa mielessä jossakin sopukassa piilee. Sulla on selkeästi ollut tommoset niinku kotot roolit, niinku isä ollut niinku se sankari, jos mä muistan kirjasta, ja niinku sit äiti tavallaan laittanut itsensä pyyteettömästi aina peliin, niin koet sä, että sulla on ne molemmat puolet ja ne on vaikuttanut itse siihen, kun sä oot selkeästi stara. Nyt kun mä katson sua siinä, niin tavallaan sulla on se stara puoli
Mutta sulla on aika joku älytön semmoinen niin kuin nöyryys myös mukana, joka ehkä sitten tuo semmoista niin kuin ymmärrystä asioihin eri perspektiivistä, niin näet sä, että se on vaikuttanut suhun ja sitten, että miten se niin kuin sun tie olisi voinut mennä eri tavalla, jos sä et olisi vaikka muuttanut sun mieskuvaa Pipsan tultua kehiin. Olisiko se voinut mennä eri suuntiin? No musta on selvää, että mä olisin mennyt mun ajattelussa ja mun mieskuvassa ja mun naiskuvassa eri suuntaan. Sitä kautta mun koko elämä olisi mennyt eri suuntaan, jos Pipsan ja mun suhde ei olisi alkanut. Ja myöskin johtuen osittain siitä, että sellainen stara-elämä, missä mä kuitenkin olin hyvää vauhtia pääsemässä vauhtiin, niin, mutta vieläpä semmoisessa vaiheessa, jossa se stara-elämän, että mitä se tarjoaa, niin lumoavuus niin oli hypnoottista aika pitkälti, niin olisi vienyt kyllä niin mua semmoiseen narsismiloukkuun, josta ihan helposti varmaan ei olisi enää sitten ilman jotain niin kuin uskomaton kriisiä, niin esiin kömpiydytty. Et siis jotkut tekemistä on sellaisia, no niin kuin teilläkin on tällaisia historioita siis urheilusta ja muualta, jotka se, tavallaan sen tekeminen itsessään ruokkii sen ihmisen omassa ajattelussa sitä, että on tärkeää, että sä oot oikeastaan aika innostunut itsestäsi. Sä et pysty tekemään sitä jotenkin kolmosheittoa niin valtavassa paineessa, jos ei sulla ole valtava itseluottamus. Ja näin ollen sitten, tai joku esiintyvä ammatti on tällainen, ja niin kuin rock-puolella varsinkin se olisi ihan niin kuin valtavan vaikea, niin säilyttää siis suhteellisuus ja toisten ihmisten, ihan kaikenlaisten ihmisten niin arvostus. Koska sä mielessä tarvitset sen vähän niin kuin yliarvostuksen sitä sun omaa tekemistä kohtaan, niin sen tekemisen logiikan vuoksi, mitä sä teet, niin mun tapauksessa siis olisi, mä uskon, tarkoittanut silloin 80-luvulla, jolloin mun NS-tähteys oli jollakin tavalla lähtenyt jo liikkeelle, niin sitä, että se olisi jokseenkin varmasti jatkunut, koska mä olin kuitenkin ihan tosi innokas myöskin tekemään juttuja, että mä halusin pusertaa asioita eteenpäin ja panna paljon peliin, tehdä sitä duunia, minkä kaiken kunnollisesti tavoitellaan, niin tekeminen edellyttää, niin semmoisissa näyttävyyskuvioissa, missä mä silloin jo olin, niin ilman Pipsan tulemista siihen tällaiseksi valtavaksi, ei ainoastaan valopatsaaksi, vaan myöskin ihan kuin gravitaatiokentäksi, joka ihan kuin vetää kiinni johonkin siis sellaisiin realiteetteihin, joista ikään kuin mielellään haluaisi sanoutua irti ja sitten liidokella jossakin niin itsekyyden ihanuuksissa. Niin tämä blokkeutu pois. Ja sitä kautta myöskin sitten se kuva siitä, että mitä tarkoittaa joku tekeminen, siis aivan tällaisena myöskin diskursiivisena ajattelun puheen jäsentämisen sanallisesti kentässä ajateltuna, siis se, että ikään kuin, että jos henkilö on jossakin stara, niin tarkoittaako se siis sitä, että ei kuulu nähdä erilaisen näkymättömän työn arvoon, vai tarkoittaako sitä, että sulla on mahdollisuus nähdä järisyttävällä tavalla näkymättömän työn arvoon? Koska nyt kun sä starana näet siihen, niin sä tuotkin siihen yhtäkkiä sellaista spotlightia siihen johonkin näkymättömyyteen, että sitten sen seurauksensa joku hyvä asia, joka on luonteeltaan näkymätön tai heikosti näkyvä, yhtäkkiä sitten alkaakin näkyä niin, että se alkaa sitten voimistua siinä ympäristössä ja yhteisössä, missä sä elät. Niin tämä jälkimmäinen vaihtoehto ajatuksellisesti, niin se on paljon vaikeampi kulttuurillisesti. Ja se on vaikeampi saada itsensä käyntiin sellaisella velvoittavuuden tavalla, josta se todella lähtee sitten elämään se ajatus. Mua on kiinnostaa, että puhutaan tästä niinku sankarin, että sä näet sun isän sankarin. Millaisen sankarin näet itsesi? No. Miten sä kuvailisit itsesi sankarina?
No siis, jos mä ajattelen sitä, ja nyt tämä mun uusi kirjakin on omalla tavallaan tämän tuonut esiin, kun ihmiset alkaa puhua siitä, että mitä he ovat saaneet tästä kirjasta. Ja se sitten usein se saattaa kytkeytyä siihen, että se joku on nähnyt tai kuunnellut mun filosofia- ja systeemiajatteluluentoja Aalto-yliopistosta niin verkon ylitse, verkon läpi jostakin alustasta. Niin että tämä henkilö on hämmästyttävällä tavalla saanut jostakin semmoisesta mun jutusta, mihin mä kylläkin on pannut ihan paljon, ihan jumalattomasti paukkuja. Mä todella ponnistelin jokaisen luennon, siis jokaisen yksisen luennon suhteen Otaniemessä, niin että sitten tulisi taideteos, sitten jokaisesta yksisestä luennosta, ja sitten kun se oli kahdessa jaksossa, että ne molemmat jaksotkin olisi, koska se ihminen ei välttämättä ole paikalla tai kuuntele sitä kokonaisuutta, vaan ainoastaan toisen jakson, että se yksittäinen kokonaisuuskin, se osa olisi jotenkin taideteos, ja sitten ne yhdessä olisi vielä. Ja mä tein ihan hirveästi hommia siihen, että se olisi jollakin tavalla niin todella jotakin kunnollista. Sen lajityyppiin on se luento tästä tapauksessa kirja suunnassa, mutta sitten se, että miten se on vaikuttanut jollakin tavalla koskettanut tunnetasolla ja sellaisen merkityksen väreilyn tasolla. Se on jotakin ihmistä, joka jossakin kadulla pysäyttää mut tai jonka kanssa mä jossakin junassa vaikka puhun. Ja tämä tapahtuu ihan joka päivä, että jokaisesti minne vaan mä lähden, niin aina syntyy tällainen tilanne. Niin herättäisin kysymys, että okei, että jos esimerkiksi, että jos mä en olisi tällä tavalla tunnettu, kun mä oon jotenkin visuaalisesti, ihmiset tunnistaa mut, mä oon hirveän hämmästynyt, että ihmiset tunnistaa mut niin helposti. Musta mä oon suht tavallisen näköinen. No joka tapauksessa niin ihmiset tunnistaa mut tosi helposti, sitten mutta sen seurauksena, että he tunnistaa, mutta he voivat sitten sanoa, että anteeksi Esa, tai että kun ollaan jossakin valoissa, vaikka joku alkaa puhua, niin hän ei alkaa sitä puhumista. Ja näin ollen mä en tulisi tietämään, että hän on sitten hiihtolenkeillä ensin ja sitten sen jälkeen sanotaan kävellessään iltaisin, niin kuunnellut sanotaan 3 kautta filosofia- ja systeemiajattelua. Mutta kun tämä tapahtuu, niin mä ajattelen, että okei, että tämä on sellaista kyllä elämää, mihin mä uskon. Minusta on hienoa, että joku on saanut aikaisemmin jotain sellaista, joka tämmöisellä tavalla, mitä mä aistin siitä ihmisestä, niin on kokenut sen jonkun luennon tai sen jonkun kirjan. Siinä mielessä sellainen ikään kuin tähti, joka on avaruusajatus, niin ehkä on se joku vastaus että tähän sun kysymykseen, millainen tähti mä ajattelin, että toivottavasti mä olen tämmöinen pikkasen, onko tämä kapellimestarin omainen tähti, joka saa sen soittajan, joka soittaa omia ajatuksiaan, elää omaa elämäänsä, löytämään sieltä sellaisia nyansseja siitä omasta instrumentista, ajattelunsa instrumentista, että sit soi sen kokonaisuuden kanssa, missä hän sitten soittaa, niin asioit entistä kauniimmin ja syvemmin, moniulotteisemmin, merkityksellisemmin. Et siinä mielessä se ajatus siitä tähteydestä niin on tällainen tavallaan on eräänlainen palvelevan tähteyden ajatus ehkä. Ihmisten ajattelun kapellimestari. Ajattelun kapellimestari. Kyllä. Niin, mieti mikä vaikutus. Mä luulen, että se, että sä oot pitänyt niitä luentoja. Mäkin oon katsonut YouTubesta niitä. Muun muassa Vesa-Matti Lairin, se on ihan huikea, uskomaton luento, ja Aapo itse asiassa ollut siellä meidän tiimistä, ja varmaan se syy myös, miksi sä oot tänään tässä, on se, että Aapo on myös meidän tiimissä, ja se oli linkki niin kuin suhun, ja Aapo muistaakseni itki siellä luennolla, ja puhuu edelleen niin kuin oman perheensä kanssa niistä luennoista, ja susta niin kuin henkilönä, niin mieti, mikä vaikutus ihmiseen ja ihmisten arkeen, niin kyllähän se on niin kuin aika lähellä taikuutta, tai jos ei sitä, niin kuin jotain isompaa, missä kaikki muuttuu ja koko ajan muutoksessa ja työhönkin suuntaan, niin onhan se niinku arjen supersankaruutta niinku aika isosti. No sanat kyllä liikuttaa mua syvästi. Siis että se, sitä on aika kauan aikaa, kun mä ajattelin sillä tavalla, että
että kuuluu tavoitella ikään kuin voittoa. Et mä muistan esimerkiksi tällaisen ajatuksen, että kun mä luin Time Magazinesta jutun Johnny Carlson nimisestä tällaisesta mega TV star late night show miehestä, joka tässä puolestaan oli mun siinä havainto horisontti sen takia, että silloin kun mä olin Amerikassa pidempiä aikoja, niin tämä hänen TV-showsa niin oli tämä ykkösshow ja Tonight Show, Johnny Carlson, niin kun hän jäi eläkkeelle, niin sitten Time Magazine kirjoitti siitä jutun. Siinä ihailen todettiin se, että oliko nyt sitten 25 vuotta vai 30 vuotta vai mikä aika se olikaan, kun hän veti tätä Tonight Showta, että hän sitten loppujen lopuksi, kun hän jätti sen ja jäi pois, niin hän jätti sen pois undefeated. Tämä ilmaisu undefeated, niin mä ajattelin, että okei, että jonakin päivänä, kun mä jätän luentosalit, niin kyllä mä haluan jättää luentosalit undefeated. Joka on siis sellainen tietynlainen sanasto, millä ihminen voi hahmottaa sitä tekemistä, mutta myöskin sitten kilvoittaa itseään johonkin kunnolliseen. Et se on yksi tapa ikään kuin käynnistää omaa dynamiikkaansa, siis sellainen kilpailuasetelmallinen dynamiikka. Mutta mä oon kyllä luopunut tästä ajattelutavasta vuosia sitten. Ja sitten on tosi kauan, kun mä mielessäni ajattelen ihan kuin jotenkin kilpailen jonkun kanssa. Mutta se ajatus, että sitten se, mitä tekee, niin jatkaa sitä kasvuaan ja ikään kuin sisäiseen pyrkimyksessä kilvoittelua, niin on kuitenkin, mä uskon, väylä siihen, että sitä voi koskettaa ihmisiä. Että siinä on jotain sitten sellaista, että joku ihmisen melkein mysteerin omainen puoli resonoi sen kanssa, niin oli, kun mainitsit Vesa-Matti Loirin ja sen, kun mulla oli kunnia saada hänet siihen filosofian systeemiajattelusarjalle, niin vieraaksi oli siis niin liikuttavaa, että mä sain sanoa sieltä edestä sen lauseen, kun hän yllätyksenä tuli sinne, jolloin ei ollut tiedossa, että hetken päästä luentosalit sulkeutus koronan takia, eikä myöskään ollut tiedossa, että hetken päästä siis useampi syöpä niin kuin iskisikin tähän niin kuin valtavaan mestariin. Ja että se jäisi hänen viimeiseksi julkiseksi esiintymiseksi. Tämä, missä hänen elämäänsä niin käsitellään siis niin syvästi, kuin mitä nyt musta löytyi voimia siihen tilanteeseen nähden, niin tuollaiseen siis yliopisto, no siis varmaan ympäri Suomea on hienoa opiskeluporukkaa, mutta kyllä sanottu Aalto-yliopiston suurin sali on niin ääriä myöten täys, niin on se nyt ihan kelle vaan aika hienoa, kun he kuuntelee, hiiskahtamatta. Sen kolmetuntisen kokonaisuuden ja sitten standing ovation niin kuin lopuksi ja vanha mestari niin kuin kiittää ja poistuu. Se on ihan valtavaa. Mutta se kilvoittelun dynamiikka, jossa se motiivi sille kilvoittelulle siis on jotain enemmän kuin vain, että sä oot parempi kuin joku muu jossakin merkityksessä. Mulle on muodostunut ihan tosi tärkeäksi ja jollakin tavalla mun mielestä tätä mun äidin perintöä. Vaikka siis isäni oli ihan valtava, valloittava henkilö ja siis kaikki arvosti ja oli innostuneita mun isästä Hyvinkäällä. Että kaikki tunsi Saarisen Villen ja hän oli tosi auttavainen ja myöskin hauska. Aina niin kuin lohkasi tilanteet eteenpäin ja hän oli myöskin niin kuin uskomattoman hyvän näköinen mun isäni, tosi komea. Löytynyt sulle. Mä just sanoin. Mutta tosiaan se mun äidin perintö tässä mielessä, siis semmoinen joku ikään kuin syvempiin elämän virtoihin, mitkä koskaan palautuu mihinkään suoritteelliseen tai mihinkään kilpailuulottuvuudessa toimivaan, on musta se iso pointti. Ehkä tiivistyy tähän. Mä sanon tämän puheenvuoron tämmöisenä loppukiteytyksenä. Äitini kerran kertoi, että hän oli kampaajalla
Ja sitten joku siinä oli, se kampaaja vai joku muu oli sanonut, että kun teillä on toinenkin poika, että minkälainen se teidän Vesa on. Mä en tiedä, mistä hän tiesi sen, ehkä se oli tullut puheeksi, että mä oon Esa ja Vesa. Sitten äiti kertoi sanoneensa, että no aika samanlainen hän Vesa on kuin Esakin on. Tosin Vesa nyt on ehkä vähän normaalimpi. Ja tavallaan tällainen, että nämä on nyt oikeastaan aika sama. Ja siis siinä todella fundamentaalisessa ulottuvuudessa. Ja joka todella fundamentaalinen ulottuvuus siis ei ole semmoinen ulottuvuus, missä se suorite on se pointti. Yhtä enemmän kuin Veskulla, niin hänen taiteessaan suorite oli se pointti. Vaan se oli se joku syvempi yhteys johonkin, mitä sitten voi syntyä. Johon liittyy tietysti suorituksellista. Mm. Kuinka tarkasti hän teki kaikki soundcheckit, Vesku. Mm. Ja kuinka niin kuin valtavan vaativaa niin hän oli sille niin kuin omalle jutulleen. Niin on sitä maailmaa, jossa se meidän ihmisenä olevuus sitten loppujen lopuksi tulee niin osaksi sitä tekemistä, joka sitten puolestaan voi koskettaa toisten ihmisten sydämiä. Me ollaan puhuttu tosi paljon siitä niin kuin justiinsa tavallaan niistä hienoista hetkistä, siitä kilpailukyvystä, siitä sankaruudesta, mutta säkin oot kuitenkin vaan ihminen, niin minkälaisia epävarmuuksia sulla on ollut itsestäsi vuosien saatossa ja niin kuin, koetko sä, että sulla on vielä tänäkin päivänä jotain semmoisia asioita, mistä sä olisit epävarma itsestäsi? Joo, siis se, kun teissä on tätä koripalloilijan olemusta, niin mun tulee mieleen se hetki, niin ihan pelkästään, kun mä alan muistella sitä, mä alkaa liikuttaa, niin se oli joku niistä Chicago Bullsin, Michael Jordanin aikainen Chicago Bullsin ja sitten Utah Jazzin välisiä niin kuin niitä loppupelejä, missä Michael Jordan on just heittänyt jonkun niin kuin uskomattoman niin kuin kolmosen ja sit on niin kuin esimerkiksi 12 sekuntia aikaa ja sitten vielä aika lisää ja sit niin kuin Michael niin kuin nojaa Scottie Pippeniin. Sillä niin kuin pää siihen niin kuin rinnalle. Mutta siihen niin kuin miltä mä liikuttava. Siis niin kuin tavallaan se niin kuin myöskin kyky elää sen omien inhimillisten rajoitteiden niin kuin kanssa. Mm. Sen toisen puoleen kääntyen on semmoista kauneus siinä. Mm. Jos mä ajattelen siis, että mikä semmoisessa itsekeskeisyyden narsismiansassa niin on erityisen tuhoavaa, niin yhtäältä on se, että koska sä tosiasiassa sillä niin kiellät sen, mitä sä tosiasiassa ihmisenä olet, mutta sitten samanaikaisesti sen kautta myöskin sen yhteyden, mikä sitten voisi toisiin nähden syntyä, niin kautta sen ylemmän asteeseen, mikä niiden toisten kautta, sen sun erityisyyden kautta voisi syntyä. Mutta se ei voi syntyä, koska sä itse katkaiset sen sun omaa erityiserinomaisuuteen. Siinä mielessä on myöskin sun oman inhimillisyyden omissa rajoitteissaan ja myöskin viheliäisyyksissään kohtaaminen, niin semmoisella oikeanlaisella nöyryydellä, niin on musta siis aivan ydin. Niin siellä, missä me tavoittaudumme kohti, niin sitä, mikä sitten lähtötilanteeseen nähden, se lähtökohtaisesti, niin on ihmeenomaista sitten toteutuessaan. Se on ihmeenomaista, kun sä et pysty mitenkään kuvittelemaan, mitä niiden toisten kautta siitä sun jutusta voi tulla. Mut se edellyttää sitä, että sä jotenkin saat itsesi semmoisella tavalla myöskin avautuvuuden tilaan niin, että sä uskalla pysyä siinä avautuvuuden tilassa. Koska se avautuvuuden tila on haavoittuvuuden tila. Ja sitä kautta myöskin kaikenlaisten sellaisten kaavojen kannalta ajatellen, niin ei toivottava tila, jotka kaavat kertoo, että miten se joku juttu kannattaa vetää tai kannattaa tehdä. Onko sulla jotain semmoisia konkreettisia esimerkkejä, mitkä on tavallaan ollut sun elämässä sun kohdalla semmoisia epävarmuustekijöitä, mistä sä et ole ollut niin
No mä annan yhden tämmöisen esimerkin ihan tässä niin kuin tavallaan suht äskettäin tilanteesta. Että tämän kokonaislogiikan kannalta se voi olla valaiseva. Mähän oikeastaan aina valmistanut ja valmistautunut mun luentoihin tosi huolella. Sitten jossakin vaiheessa mua ihmetytti se, että se mun valmistautuminen, että miksi oli semmoista kuin se oli. Joskus tehtiin kalvoja, mitkä oli siis niin kuin fyysisiä tosiaankin kalvoja. Esimerkiksi piirto heitin kalvoheittimille, niitä pantiin. Niin mä valmistin niitä kalvoja, mutta sitten mä en käyttänyt niitä kalvoja. Niin onpa jännä, että mä niin valmistelin näitä kalvoja. Tai sitten kun käytetään slaideja, heijasteita, niin mä käyn niitä läpi, mä saatan tehdä ne joka kerta erikseen. Et ihan minimisti, nykyisin jos mulla on PowerPoint-juttu, niin mä käyn niin kuin läpi, mutta mä muutan tyypillisesti jotain sieltä. Mutta sitten mikä siinä on se oleellinen on se, että mä en sitten kuitenkaan käytäkään niitä, kuin ehkä jotakin, ja ehkä ihan muuta kuin mä olin ajatellut. Niin sitten kuitenkin aiheutti lopputulemana sen, että enimmäkseen mä koin jälkeen, että toi oli hyvä tapa toimia. Että vaikka se suhteessa siihen systeemiin, missä esimerkiksi jos mulla on joku iso esitys, niin ihan aina ne se joku tapahtumatuottaja niin haluaa heijasteet ennakolta, joten he pistää omaan koneeseensa. Sitten mä aina vastaan, että mä paljon, kun mä en voi toimittaa niitä ennakolta, kun mä ensiskin muutan niitä loppuun asti ja sitten sen lisäksi mä en edes pysty, mä en välttämättä käytä niitä, enkä ainakaan käytä niitä siinä järjestyksessä, kun missä ne siinä sattuu olemaan slaidionona. Että mä en pysty sitä tekemään, koska mä haluan, että se syntyy siinä tilanteessa. Synnyttää siis sellaisen epävarmuuden kanssa elämisen virtaavuusmaailman. Mihinkä nähden, tämä oli kaikki pohjustusta, niin seuraava tilanne, niin sitten musta on kaunis valaistus tälle koko ilmiön kentälle, että kun tuo mun kirja, me tehtiin siinä semmoinen tavallaan julkistamistilaisuus, mutta se oli oikeastaan semmoinen kiitostilaisuus niille ihmisille, kenen mä siinä kirjoitan, koska ei nykyisin enää tarvita samanlaista julkistamista, eikä se odistu, että siis se media tulee paikalle ja näin. No sitten loppupuolella sitä tilaisuutta paikalle tuli kapellimestari säveltäjä Leif Segerstam. Maisa Segerstam tuli sinne ja sitten hän halusi esittää kiitoksensa tästä kirjasta siten, että hän pianolla soittaa, kun mä oon ensin lukenut mun kirjoittaman omistuskirjoituksen hänelle, niin sille ryhmälle ihmisiä, kun siellä oli. No sit mä luen sen ja on siinä pianon vieressä ja sitten maestro soittaa ja kaikki on vaikuttuneet. Se on niin kuin hieno semmoinen improvisointi siinä, mutta samalla kun hän soittaa sitä, niin mulle tulee mieleen se, että kun tuossa kirjassa on se mun kirjoittama runo Veskulle tai sanotus hänen pyynnöstään, mitä mä tein, mitä hän silloin suunnitteli, oli hänen viimeinen levynsä. Eli ja mä haluan, että siellä on sulta yksi sanotus. Että sun täytyy tehdä yksi sanotus mulle, että tässä tulee mun elämän viimeinen levy. Niin hän sanoi, ja mä tein sen sanotuksen samana iltana. Mutta sitten tulikin korona väliin, ja näin Vesku ei päässyt tekemään sitä levyä. Ja korona jatkuu. Ja sitten loppujen lopuksi tulikin tämä hänen sairautansa siihen väliin, että siihen jouduttiin luomumaan siitä levysuunnitelmasta. Mutta mä olin tehnyt ne sanat ja Vesku oli niistä sanoista vaikuttunut. Niin mä sitten muistin siinä, kun Leif soittaa sitä improvisoitua kiitostaan, niin että tuossa kirjassa on tämä Vesku runo. Niin mä sitten sanoin, kun Leif on sen ekan esityksen, sen esityksen tehnyt, mä kerroin tämän, että kirjoitan tällainen. Että mitäs jos mä nyt lukisin tämän kunnianosoituksena Vesa-Matti Loirille ja sitten maestro Segerstam, niin samanaikaisesti improvisoi sen musiikillisen taustan tai muodon sille, mitä mä siinä luen. No Leif oli heti innoissaan ja näin me sitten teimme.
Ja no ihmiset oli selvästikin aika vaikuttuneita siitä musiikkiruno, mikä se olikaan sitten esityksestä. Ja että minkä jälkeen, ja nyt tulee tämä pointti, minkä jälkeen, niin kun siellä oli mestarivalmentaja Jukka Jalonen paikalla, joka on yksi henkilö, missä häntä tuossa vähän käsittelen kirjassa, niin Jukka Jalonen, hyvin vaikuttunut siitä, mitä hän just oli kokenut, sanoi, että näin juuri tekee parhaat jääkiekkoilijat. Että parhaat jääkiekkoilijat tekee, mitä peli pyytää. Joka oli minusta ihan valtava tämä muotoilu, että tehdä, mitä peli pyytää. Että on jotain niin kuin isompaa ja saat jotenkin sen isomman ikään kuin palveluksessa. Ja sitten siinä jossakin elävässä hetkessä sä niin kuin aistit, että sä pystytkin sieltä Venäjän maalin takaa tekemään joku uskomattoman veivimaalin. Mitä ei ole ikinä tehty MM-tasolla, mutta nyt jotenkin peli pyytää tätä. Tai se joku, että sä aavistat, no mikä se sanasto sille onkaan. Mutta tämä, että sä teet, mitä peli pyytää ajatus, on nyt kun mä ajattelen jälkikäteen, on mulle ollut siis sellainen sisarajatus sille toiselle ajatukselle, että pitää uskaltaa olla haavoittuva. Ja pitää uskaltaa ikään kuin heittäytyä johonkin siis sellaiseen, mistä ei ole mitään käsitteellistä taetta tai kaavanmukaista taetta tai ikään kuin järjen ennakolta esiin identifioimaa taetta siitä, että hei, toi tulee onnistumaan. Mm. Vaan että sä jotenkin annat elämän itsensä siinä ilmetä sen sun oman tekemisen kautta ja sitten ja tietenkin panen itsesi täysillä siihen. Mm. Mutta kuitenkin niin, että sä avaudut sille jollekin erityisyydelle, mikä siinä on läsnä, on tällainen, jos mä ajattelen, niin mun toiminnassa, siis varsinkin niissä elämän tilanteen luentoympäristöissä, niin yksi keskeinen asia. Mä kuuntelin tätä juttua niin kuin haltioituneen, niin ootko sä kokenut sen niin kuin sulle heikkoudeksi vai musta se kuulostaa niin kuin vahvuudelta, että sä oot tehnyt sitä ja sun kirjan kun mä luin, niin sä oot heittäytynyt siellä pitkin matkaa tavasti, eli jo 70-luvulta joskus ennen kuin se oli räppiä, niin sä oot jo räpännyt siellä sun kirjaa ja muuta, mikä on niin kuin tavallaan myös, mitä sä teet nyt tonkin kirjan, niin eikö se ole just sitä, mitä peli pyytää. Mutta sit mulla tulee mieleen kolme sanaa, korskeus, haavoittuvaisuus ja tunteiden näyttäminen, eli neljä. Niin tavallaan onko se sun korskeus, mistä Pipsa puhuu tuossa kirjassa, onko se estänyt sua pääsemästä siihen haavoittuvaisuuteen kiinni ja onko se myöhemmin löytänyt sen haavoittuvaisuuden, koska sä oot selkeästi hyvä näyttää tunteet. Sä puhuit siitä, että Scottie Pippen ja Michael Jordan kaulailee ja sä liikutut siitä, niin mikä on tosi haastava varmaan monille suomalaisille miehille, niin oot sä löytänyt sen ikään kuin myöhemmin sun elämässä? Joo, siis tämä korskeuden teema on siis semmoinen, mikä on Pipsan tällaisia kantavia teemoja ollut siis vuosikymmeniä. Hän on erittäin sellainen yliherkä korskeudelle. Sitten taas mun kannalta ajatellen, alun aikaa varsinkin oli niin, että joo, että se on hienoa, että jos joku ei ole korskea, mutta jos joku on korskea, se voi olla joku selitys, että voi olla, että se jotain ei voi tehdä muuta kuin korskeusnäkökulmasta. Tavallaan, että sun täytyy niinku siihen johonkin erityisjuttuun ladata niin paljon, että itsestäsi, että sä tarvitset tiettyjä semmoisia asioita, jotka voivat ilmetä korskeutena. Sitten kun mä sanon tämän Pipsalle, niin Pipsan vastaus on, että joo, mutta ihmisen ei kuulu olla korskea. Korkeus on vähän niin kuin ego. Niin se, että niin kuin tavallaan että menee niin kuin egon kautta. Mm. Ja näin, jos mä ajattelen pitkää linjaa, niin pitkässä linjassa niin se mun egon. Se, että mä sanon sen näin, että kun toi, tämäkin on sellainen, että on pystynyt sanomaan sen niin kuin liikuttumatta, siis että kun alkuperäinen Dream Team nostettiin Basketball Hall of Famein, niin sinähän
Magic Johnson pitää kiitos puheen. Ja tuota, sehän on aika monen seurue, kun on lavalla. Kaikki on siinä niin kuin kerralla siellä lavalla. Ja sitten Magic Johnson alkaa siinä niin puhua. Ja tuota, sitten niin viittaa heidän, joka on niin kuin pieni hyllätys siinä, kun hän alkaa puhua siitä heidän niin kuin valmentajastaan. Chuck Daly. He was our teacher. Ja sitten tota, niin kuin tavallaan niin kuin valtavat tähdet on lavalla. Ja sitten aletaan puhua jostain, joka nyt useimmille kuitenkin, siis varmaan kai koripalloa tarkemmin seuraa, mutta useimmille ihmisille niin kuin ei useimmat tiedä Chuck Dalya. Mutta joka tapauksessa alkaa puhua Chuck Dalysta, joka oli heidän valmentajansa silloin Barcelonassa. Ja sitten hän sanoo näin, että he made sure that we checked our egos at the door. Että hän niin kuin varmisti, että me jätettiin egot narikkaan. Ja niin se on musta sellainen yleisprinsiippinä on se, mitä musta niin kuin Pipsa on kyllä tehnyt mulle. Jossakin mitäs ainakin ei siis onnistuneesti. Mutta sitten on se taas seurauksena, siitä on se, että niitä sellaiset erilaiset toimintatavat, mikä sitten sen itse tekemisen kannalta niin on välttämättömiä, jotta sä saat sen jo jonkin ylimääräisen puristettua sit sun jutusta, niin sisältääkin sitten, sisältääkin ainakin subjektiivisessa mielessä, tunteen ulottuvuudessa, koetussa, sisäisessä subjektiviteetissa, niin niille avataan siis sellaisille erilaisille ikäville jutuille, siis subjektiivisena kokemuksena, niin tilaa. Mm. Ja et sä oot epävarmempi, kun sä meet siihen tilanteeseen, kun sä tiedät, että sulla esimerkiksi ei ole valmiit slaidit, mitä sä vaan seuraat. Mitäköhän tässä nyt sitten tulee, kun sä et tiedä, mikä se on, mitä peli tulee pyytämään. Ja pystynkö mä, osaanko mä kuunnella sitä. Vaikka mä kuinka tiedän, että mä oon tehnyt hienoja luentoja vaikka aikaisemmin, niin mutta onnistuuko se nyt sitten tällä kertaa, niin sillä tasolla kuin mitä mä haluan. Niin siis siinä mielessä se, siis kyllä mä ajattelen nyt jälkikäteen, että mun haavoittuvuus on vahvuus, mutta se samanaikaisesti on subjektiivisena kokemuksena heikkous ennen kuin se keissi alkaa, ennen kuin se tekeminen alkaa. Mä sanon vielä yhdellä tavalla, että siinä mun Pafos-seminaarissa, joka siis on mun viikon seminaari ollut vuodesta 1995, kun mä oon niitä tehnyt, ihan on kaikenlaisia ihmisiä, mutta siellä mä muistan sen, että kun se ryhmä pysyy samana, niin siihen myöskin tulee sellainen luottamuksellisuuden ilmapiiri. Ja kun se luottamuksellinen ilmapiiri tulee, niin sitten siinä uskallan ottaa sellaisia emotionaalisia riskejä, mikä jos toisessa tilanteessa mä en välttämättä uskaltaisi. Ja näin sitten syntyi sellainen tilanne, että monasti kun mä menin johonkin keissiin, niin sitten se keissi ottikin yli tunnemielessä, niin mä ikään kuin liikutuin yli sen, mikä sen vaikka jonkun tarinan kertomisen kannalta oli tarkoituksenmukaista, että mä en pystynyt yksinkertaisesti kertomaan sitä eteenpäin, kun mä niin kuin liikutti liikaa. Mutta siinä Pafoksen tilanteessa ihmiset oli hirmuisen semmoisia niin tahdikkaita ja myötäeläviä. Että musta niin kuin tuntuu siltä, että okei, että ehkä tämä on ihan mahdollista niin antaa itsensä mennä siihen johonkin tunteeseen mukaan, vaikka se ei olisi sen tietyn konvention kannalta, joka on nyt vaikka minkälaiset konventiot ohjaa vaikka yliopistoluentoa tai työyhteisöluentoa, niin tavanomaisia. Ja tavallaan mä voinkin antaa niitä ajolinjeen olla vaikka niinku leveämpiä kuin mitä moni on luullut. Ja näin mä aloin sitten luentotilanteessa liikuttua enemmän kuin mitä, onko tämä tiesin kenenkään puhujan liikuttuva. Mutta en mä ollut siinä kisaamassa kenenkään kanssa, vaan että mä olin vaan tekemässä sitä mun mielestä niin kuin hienoa luentoa. Mm-hmm. Niin näin sitten syntyi sellainen käytäntö, josta sitten nyt myöhemmin mä en enää oikeastaan, tietysti mistään hinnasta luopuisin, mä oikeastaan tiedä, mitä se tarkoittaa se luopuminen. Että musta on niin kuin pöhköä, miksi me pidämme
ikään kuin, niin kuin tunteet jossakin piilossa, niin kuin semmoisessa yhteydessä, missä kuitenkin loppujen lopuksi yritämme tavoittautua kohti merkityksiä, mutta merkityksien kohti, kun syvyyskerroksiin mennään, niin tunteet on välttämättömiä. Mm. Siinä suhteessa siis se tavallaan se myöskin ehkä vahvuuden ja heikkouden sanasto niin voi olla harhaanjohtava. Ehkä kannattaakin miettiä se siitä näkökulmasta, että miten toimia niin sen jonkun kanssa suhteessa siihen, että mitä peli pyytää. Mua kiinnostaa se ihan nopeasti vielä, niin kuin, koska mä oon kuunnellut kans niitä sun luentoja ja mä oon huomannut niissä, kuinka sä oot liikuttunut ja tämänkin session aikana sä oot liikuttunut jo useamman kerran ja mun mielestä se on tosi upeeta. Ehkä kiinnostaa ihan hirveästi se, että miten niinku, onko sä aina niinku nuorempanakin pystynyt erilaisissa tilanteissa liikuttua niin avoimesti vai? Ei, ehdottomasti ei. Et se, koska mähän olin lapsena ja nuorenakin sillä lailla, en mä nyt sano yliherkkä, mutta esimerkiksi herkästi punasteleva kouluaikana vaikka. Ja mä en missään tapauksessa ollut siis semmoinen rämäpäinen henkilö missään tekemisissä. Ja sitten taas toisaalta kuitenkin jälkeen ajatellen sattuikin sillä tavalla, että et se mun ympäristö Hyvinkäällä, nyt tullaan siihen hyvinkäläisyyteen takaisin, niin se mun ympäristö 50-luvulla, 60-luvulla Hyvinkäällä, niin kun se oli 72, siis 73, mä sitten siirryin Helsinkiin asumaan. Mut se hyvinkäläinen ympäristö oli valtavan kannustava ja rohkaiseva, jotenkin sellainen äidin sylillinen niin sanakseni. Siis just tämä, että jos me pesäpalloa pelattiin vaikka yhdessä, niin kaikki otettiin mukaan, joka halusi tulla mukaan. Ja sitten syöttäjä katsoo vähän, että kuinka syötetään riippuen lyöjästä. Että sillä on joku mahdollisuus ehkä osua palloon sillä. Niin tällainen ikään kuin, se on myöskin jonkin asteesta mun mielestä epäluokkayhteiskunta maailmaa. Jotain sellaista niin kuin ihanaa tasavertaisuuden. Nyt jälkeen ajatellen ihan siis melkein idyllin omaista, mutta se on silti se mun kokemus. Mm. Muodosti sitä pohjaa, mihinkä nähden, niin se mun herkkyys tai mahdollinen yliherkkyys tai punastelevuus ei koskaan kääntynyt muhun päin miksikään tikariksi, mikä olisi iskenyt haavoja. Et mä en absoluuttisesti koskaan kokenut mitään kiusaamista, mutta ei se kukaan muukaan mun mielestä kokenut. Et mä muistan yhden ainoan sellaisen tilanteen koko kouluajalta, kun meillä tuli uusi tyttö sinne luokkaan, niin ilmeisesti hänelle jotenkin sitten ei käyttäydytty ihan oikein. Mutta sitten meidän yksi maika piti puhuttelussa loppu absoluuttisesti. Se pointti mun kannalta ajatellen, jälkeen ajatellen on siis se, että sellaiset mun haavoittuvuudet, jotka ehkä olisi olleet kuolettavia, jos niistä olisikin isketty, niin sattui kuitenkin olemaan ne ympäristöt sellaisia, että kukaan ei siihen iskenyt. Ja sitten siinä oli aika paljon sitten sellaista porukkaa, jotka oli valmis tulemaan siihen mun oikeastaan tueksi ja puolustukseksi. Vaikka yliopistollakin sitten Ilkka Niinilöto erikoisesti mun esimiehenä, niin suojasi mua nyt jälkeen ihan valtavalla tavalla, että me saatoin lähteä tekemään taas sen akateemisen filosofian yhteydessä sellaisia rajanylityksiä, jotka jossakin toisessa tilanteessa olisi voineet olla niin aihetta sille, että aika pahoja raippoja olisi niin ryöpsähtänyt jostain suunnasta. Mutta että tässä suhteessa ikään kuin se, että se ihminen saa elää sen elämänsä semmoisessa vähän niin kuin amerikkalaisen jalkapallon quarterback. Että sulla on ne linjat siinä ympärillä, jotka suojaa, kun sä heität. Ja niin kuin panee ihan kaiken likoon. Ja useimmat ei koskaan huomaa sitä työtä, mitä ne tekee, koska kaikki katsoo sitä, kuinka hemmetin ihmeellinen on se jonkun heitto. Niin on ollut musta mun elämä niin kuin tosi paljon. Ja se on semmoinen niin kuin mahdollistavuuden maailma, joka mun äitini kaikkein kirkkaammin ilmentää. Muistatko sitä ensimmäistä kertaa, kun sä liikutuit niin kuin luokan edessä yliopistolle? Siis yliopistolta mä muistan keskeisesti siis sen tapahtuman,
Mutta se ei ollut niinkään siis niinku tunneulottuvuudessa, muuta kuin toissijaisesti, joka oli siis se, että kun mulla oli Aristoteles luento osana filosofihistorian johdantosarjaa, niin mulle tulee mieleen, että et mitä hemmetin, mä tässä nyt puhun Aristoteles, kun mä kiinnostan paljon enemmän puhua Pipsasta, kun mä olin rakastunut Pipsaa. mä vaan koko ajan mietin Pipsaa, niin miksi mä nyt puhun tässä Aristoteleesta? Ja sitten, no okei, Pipsa nyt ei ole tässä kovin vakiintunut osa filosofihistoriaa, että tästä pitää nyt... vielä. Osoittaa tällaista itsehillintää ja tällä historiallisella hetkellä. Niin mutta sitten mä keksin siis sen, että okei, mutta nehän voisi yhdistää nämä. Ja just sillä periaatteella, että et Pipsa ei ole osa filosofihistoriaa, mutta toisaalta voi sanoa, että näille ihmisille tässä salissa... niin heidän elämänsä kannalta niin Aristoteleella ei ole mitään merkitystä. Niin entäs jos mä yrittäisin muodostaa siis yhteyden, niin näiden ihmisten, jotka on tässä salissa elämän ja Aristoteleen välillä, ja sitten se bridge, niin kuin muusikot sanoo, olisikin Pipsa. Mm. Hän olisi tämä A-osan ja B-osan yhdistävä joku instrumentaali juttu, mikä se onkaan sitten, niin tämän mä muistan erittäin selvästi, koska sitten tietysti tämä oli iso avaus niin sen tyylin suhteen, jossa luennot lähti mun osalta kehittymään sellaiseen henkilökohtaiseen elämysmaailman tosissaan ottamiseen avaruuksiin monikollisesti, jota mä toivon, että sitten taas osallistujilla tai vaikka kirjan osalta kirjan lukijoille tapahtuisi, että heidän omassa mielessään lähtisi jotain sellaisia henkilökohtaisuuksiin liittyviä kokemusprosesseja liikkeelle, joka tuottaisi parempaa ajattelua hänen kannaltaan, sen osallistujan kannaltaan ja sitten sen kautta parempaa elämää. Mua kiinnostaa Nasim ja Mirma on vähän puhuttu sankarin olemisesta ja haavoittuvaisuudesta, epävarmuuksista. Kaksi kysymystä kummallekin. Millaisin sankarit näette itsenne eka? Se mua kiinnostaa. Tämä on hieno kysymys. Minkälaisen sankarin näkee itsensä? Itse kuin vaikea kysymys. Mä jotenkin ehkä musta tuntuisi jollain tavalla ehkä helpommalta vastata tähän, jos olisi lapsia. Koska silloin mä ehkä kokisin, että mä voisin olla jonkinlainen sankarihahmo niille. Samalla tavalla kuin mäkin olen myös nähnyt mun isän tietynlaisena sankarina mulle. No ehkä jollain tavalla voin kuvitella, että mä oon toiminut joissakin tilanteissa nuorempana sankarihahmona mun sisaruksille. Niin kun niitä on kiusattu tai jotain muuta, niin niissä tilanteissa mä oon saattanut pukea ylleni tämmöisen sankariviitan ja niin kun puuttuu siihen peliin. Ehkä sen takia myös, että mä olisin itse toivonut, että mulla olisi ollut semmoinen isoveli tai isosisko, joka olisi toiminut samalla tavalla. Ehkä täällä vaikea vastata tällä hetkellä, niin kuin, että minkälaisena sankarina. Toivottavasti omalla esimerkillä voin kannustaa kaikkia jäbiä olemaan enemmän niin kuin omia itseään. Ja sitä sä oot tehnytkin sun esimerkkiä. Kiitos siitä. Ja mä sanoisin, että mä oon semmoinen, näen itteni niin kuin oikeudenmukaisuuden arkisankarin. Olipa hyvä vastaus, Mira. Aika hyvä. Mä otan tuon käyttöön. mut sitähän sä teet itse niin kuin päivittäin, että ota käyttöön. Tuo oli upea sanotus. Ja miten tätä puhutaan epävarmuuksista. Millaista epävarmuutta teillä on nykyään? Ja mistä olette epävarmaa? Mun pakko myöntää. Mulla on ollut vähän jännä päivä tänään. Mulla on tunnetilat mennyt ihan tosi niin kuin laajalla skaalalla. Niin kuin innostuksesta, jännitykseen ja takaisin innostukseen. Ja varmaan liittyen myös Esan tänne tulemiseen. Ja kun mä luin ton kirjan, niin kyllä mulla on ehkä semmoista jotain huijarisyndroomaa, joka liittyy sitten epävarmuuksiin, mitä on, kun ei ole ehkä mennyt akateemista polkua ja näissäkin aiheissa ja keskusteluissa, jos on filosofiaa ja Suomen ykköstykki tuossa vasemmalla puolella, niin vähän tulee semmoinen olo, että mitäs me puhutaan Aristoteleksestä kohta. Mutta en mä tiedä, että taas toisaalta hyväksyy sen, että on ollut 20-vuotiaaksi asti pyrkinyt jossain parhaaksi niin kuin futiksessa ja sitten ei ole päässyt ja sitten on löytänyt vähän myöhemmin uuden identiteetin ja kehittää sitä, mutta se
on ollut epävarmuutta aiheuttava, mutta myös se, että ei ole hyväksynyt oma itteensä, oli pitkään tosi iso epävarmuuden aiheuttaja, että ei pystynyt menemään huoneisiin ja olla oma itteensä, koska ei pystynyt niin kuin itse hyväksyä itteensä. Niin se on aiheuttanut, mutta nyt mä koen, että mä oon kääntänyt sen vähän niin kuin vahvuudeksi. Pystyy niin kuin julkisesti puhua ja ole täysin oma itsensä niin kuin koko enemmän, niin siitä on tullut niin kuin vahvuus myös, mutta noi asiat ehkä nyt tuli ensimmäisen. Me ollaan puhuttu se silloin alkuvaiheessa varsinkin, kuinka samanlaisia minä ja Miro ollaan. Ja niin kuin noi sun, Miro, sun vastaus niin kuin periaatteessa olisi voinut melkein olla myös munkin vastaus. Mä oon siinä mielessä tosi onnen, että sä kysyt nyt vasta näistä mun epävarmuuksista, koska jos sä olisit kysynyt 5 vuotta sitten tai 3 vuottakin sitten, niin se lista niistä asioista, mistä mä koen, että mä olisin ollut epävarma, olisi ollut aika pitkä. Onneksi ehkä just se, mitä säkin Miro mainitsit, niin se, että on työstänyt itseään ja tavallaan tullut enemmän sinuiksi itsensä kanssa, niin on poistanut niitä asioita, mistä mä koen, että mä oon epävarma. Totta kai edelleen tulee päiviä, milloin mä koen, että just sitä huijarisyndroomaa tai jotain muuta sellaista, että, niin kuin, että voiko mä olla nyt tämä henkilö, joka on tässä tuolissa esimerkiksi puhumassa näistä asioista, tai voiko mä olla se henkilö, joka menee sinne yrityksiin ja puhuu niin kuin monimuotoisuudesta, yhdenvertaisuudesta ja inklusiivisuudesta. Mm. Mutta se on kai myös varmaan aika ihmisluontomaista ja hyvin normaalia. Niin, ja mulla tuli nyt samalla mieleen, että ehkä nuorempani oli myös paljon pinnallisempia asioita, mistä oli epävarma. Mä muistan, hiusraja oli mulle ihan tosi paha. Mun hiusraja karkas, niin sen takia mä oon kalju nyt. Mutta siis se oli tosi kova paikka mulle. Mm. Mutta en mä sitä nyt edes miettinyt. En mä silleen mieti niin kuin ulkoisia asioita ikään kuin, että kun on löytynyt sisältä jotain niin kuin merkitystä, niin en mä tiedä, mikä sulla. Hyvä kysymys muuten. Epävarmuus. Onko mulla aika paljon epävarmuuksia? Mä en tiedä, mistä mä aloittaisin. Ehkä silleen päällimmäinen. Mä koen, että ehkä mä en aina ole niin hyvä kommunikoida omaa mun ajatuksiin. Sitten siitä mä luon itten aika paljon silleen, mutta mä huomaan, tulee paljon epävarmuuksia itteni kanssa, että okei, että mä ehkä ymmärretään. Ja siitä mä koen, mä tulee vähän taistelen. Eikä se aina siitä, että ei niin riittäisi sanoa, että ei pystyisi osassa artikuloida jotenkin itteensä, mutta jotenkin mä koen, että niin, mä oon myös epävarma myös ehkä ilmaisee itteni oikeasti, mitä mä esim. Tunnen muille. Mm. Mä koen siinä, mä oon vielä epävarma itten suhteen. Mä oon taas kehittynyt tosi paljon kertomaan itselleni ja ymmärtää itteni paremmin, mutta mä vähän huomaan, että mä oon vielä epävarmuuksia niin oman viestin perille saattamista muille. Joo. Se oli hyvä pointti ja mä huomaan esimerkiksi tässä, kun on nyt kuunnellut Esaa Tovin, niin jotenkin kuinka upeasti sä sanotat sun ajatuksia ja niin kuin huomaa sen tavallaan työn, minkä sä oot tehnyt sen tavallaan myös ammattiskautta, että tavallaan niiden omien ajatusten sanottaminen tulee niin luontevasti ja ehkä se on semmoinen, mitä mä ihailen, koska mä huomaan, että mä oon niin kuin ja niin kuin säkin sanoit, niin olet tehnyt tosi paljon töitä sen eteen, että saisi niin kuin niitä omia ajatuksia saatettua perille ihmisille oikealla tavalla tai oikealla sanoilla silleen, miten kokee tai toivoisi, että ihmiset saa sen viestin perille. Niin jotenkin siinä mä huomaan, että mullakin on vielä tosi paljon työstettävää ja jotenkin kun vierestä seuraa sun ajatuksen niin kuin, ilmaisua, niin ihailen sitä kovasti. Kiitos. Siis, mä ehkä sanoisin tuohon yhden, oikeastaan siis näin aikaisempiin kaiken kaikkiaankin. Siis mulle tuli tällainen nimittäin ajatus mieleen tästä siis jäbät ja tunteet myöskin otsikon muistaen, että jos kuvitellaan tilanne 20 vuoden kuluttua, että teidän porukkaan koolla 20 vuoden kuluttua ja sitten sitten olisi näin, että sitten kun te muistelette tätä hienoja vuosia yhdessä ja jotakin on ollut kaiken näköistä ja 20 vuoteen mahtuu yhtään toista. Mutta sitten muistelisitte näin, että muistin silloin, kun meillä oli Saaris Esan vieraana ja siellä Katajanokalla oltiin silloin
Sitten se on se yhden jutun. Ja sitten kaikki muistaisi, mikä se oli se juttu. Niin mikä se olisi se juttu? Niin se, mikä mä toivoisin, että se olisi se juttu, on seuraava juttu, joka lähti liikkeelle tässä yhtenä päivänä, kun mä kävelen, ja sitten mä näen, että siinä oli sellainen lady ja hänen kolme lastaan. Kolme lasta. Ja niin kuin, sanot, yksi oli kärryssä, ja että se lady ja kolme lasta. Okei, no siis jollainhan voi olla kolme lasta. No sitten, ja tietysti voi olla niinkin, että sitten tällä leidillä, kun mä näin, jolla oli kolme lasta, niin voisi olla sellainen mies, että hän on niin kuin omistautunut tälle perheelleen, josta mä nyt näen kaikki muut paitsi hänet. Tämäkin on niin kuin ihan mahdollista, että joku niin kuin ajattelee elämää tuolla tavalla. Ja että kaiken näköisiä niin kuin tilanteita tulee, mutta mä menen niistä läpi. Että pelikentä voi tulla kaikkia tilanteita, mä menen niistä läpi. Erilaiset ympäristöt on erilaisia haasteita. Okei, no siis tässä on tämä leidi ja kolme lasta. Sitten tuli mieleen, että et jos nyt vastaan tulisi joku henkilö, joka on voittanut Stanley Cupin, niin useimmat henkilöt tällä kadulla, jotka havaitsisivat, että tämä pelaaja, tämä henkilö tässä on voittanut Stanley Cupin, olisi niin kuin valtavalla tavalla vaikuttunut enemmän kuin he on nyt tästä leidistä, joka on tässä kolmen lapsen kanssa. Siitäkin huolimatta, että jos se pelaaja, joka voitti sen Stanley Cupin, joka sattumalta käveli nyt siinä Boulevardilla esimerkiksi, että jos hän ei olisi voittanut Stanley Cupia, niin joku muu olisi voittanut. Et mitenkään väheksymättä sitä, että joku on voittanut Stanley Cupin, fakta on se, että kuka tahansa sen voittaa, joku toinen olisi voittanut, hän ei olisi voittanut. Sen sijaan näitä kolmea lasta ei olisi olemassa, jos tämä nainen ei olisi syytänyt kolmea lasta. Jolloin tuossa, kun mä tulin sisään tänne teidän uskomattomaan tämän kokonaisuuteen, mistä teet tätä hienoa podcastia. Jäbät ja tunteet on nimi. Sitten täällä oli musta uskomattoman hienoja mun kannalta ajatellen siis nuoremman polven niin huikeat tyyppejä. Niin kuin, maistin tietyn energiaa ja tietyn sellaiseen myöskin toiveikkaan dynaamisuuden ja myöskin niin kuin määrätynlaisen sen lempeysprinsiipin ja toisessa kannustavuusrealiteetin läsnäolo, niin mulle tuli siis mieleen tämä ajatus, että jos jokainen näistä kavereista, kun nyt on täällä, jonakin päivän olisi, että heillä olisi kolme lasta jokaisella saman naisen kanssa, jos edelleen omistaa sen perheelle, niin Suomi olisi kyllä parempi. Et se on niinku hieno juttu siis se, kun me identifioidaan joku työn kenttä, joku toiminnan kenttä, missä me sitten kilvoittaudutaan oikein joku huikeeseen. Mutta sitten se, mitä siinä tapahtuu siinä kun lähellä, niin musta se on niinku loppujen lopuksi se tavallaan todellinen, kaikkein syvin sankaruuden oikeastaan ulottuvuus. Se on tavallaan se mun mielestä mun äidin niinku ulottuvuus. Vau, wow, pisti kyllä. Upeet matkoille. Mä rakastan rakkautta. Mä en tiedä, onks mä oon paras ihminen rakastaa. Mä koen mä vielä opettelen siihen. Mitä asioita sä rakastat rakastamisessa? Toi on väkevä, hieno kysymys. Mä huomasin tuon pienen hymyn, mikä Esalle tuli. Joo, koska sehän on siis toi, että jos kysyy, mitä rakastaa rakastamisessa, niin siis, että se on niin valtava se ikään kuin se upeus. Siis ihan lähtien liikkeelle siitä, mikä on eräällä tavalla ilmeisin ulottuvuus, että ihminenhän, ihmisolento, me ollaan siten rakennettu, että kun sä oot rakastunut johonkin palavasti, niin kuin mä olin rakastunut Pipsaan palavasti silloin, kun se meidän suhde alkoi. Siis ennen meidän poikia kaikki, siis koska siinä on myöskin sitten fyysiset mahdollisuudet, ihan niin kuin kaikin tavoin fyysiset mahdollisuudet on niin valtavat. Kaikki se, niin kuin se että niin kuin rakastelu, mikä täyttää niin kuin mielen ja heti kun se on päättynyt, se taas täyttää mieleen ja et siis –
niin kuin siitä. Sitten siihen, niin kuin siihen toiseen päähän, kun me nyt kuitenkin ollaan, tänään just aamun mä ajattelin, että helvetti, en mä nyt ihan siis 70 kyllä näytä. Ja mutta de facto mähän on melkein 70. Niin enkä mä nyt tarvita, että eikä se nyt olisi, jos joku on 70 näköinen, sekin on ihan okei. Mm-hmm. Emme tarvita sitä, että se olisi sillä iso juttu, mutta tämmöinen ajatus kuitenkin mun kävi mielessä, että ei me nyt Pipsan kanssa olla fyysisesti, mitä me nyt oltiin, eli siis 30 vuotta sitten ja melkein 40 vuotta sitten. Sitä kautta siis se, että kun ne katseet kohtaa vaikka ulottuvuus, että onko tämä, kun mä ajattelen tämän sun kysymyksen kautta, onko tämä, kun rakastan siis sitä, että se niin kuin viime yönä, kun hän tyypillisesti tulee myöhemmin nukkumaan kuin mä, hän tuli ihan kiinni muuhun, se oli niin kuin ihanaa se, että saa niin kuin rakastaa, että tämä on niin kuin mahdollista, niin kyllä mä rakastan että se on tavallaan sellainen, ja sitä kautta myöskin semmoista, siis eräällä tavalla se on semmoisen arkisuuden jonkun maailmaan levittäytyvämpi ehkä se, että jos kysytään, mitä mä rakastan rakastamisessa, että jotenkin elämä itsessään, ihan kuin ilman sen kummempaa, niin ne näyttää sitä erityisyyttä, joka usein on sitten kykyä olla arvostava, kykyä olla kiinnostunut sit jostakin, mikä se sitten onkaan, joka voi olla vastoin jotakin odotuksia esimerkiksi. Ja vaikka mä ehdottomasti en odottanut, mä tulin tähän teidän tilaan, että tämä tila olisi tällainen kuin tämä on, missä tätä podcasti tehdään. Enkä myöskään mä odotan, että teidän ryhmä olisi tällainen niin kuin Dream Teamin omainen jotenkin kokonaisuus, mikä se on. Niin myöskin se kyky ikään kuin metatasolta olla siinä omassa elämässään niin semmoisella kiinnostuneella, arvostavalla tavallaan rakkaudellisuuden läsnä on, mitä mä rakastan rakkaudessa. Teillä on ollut upea rakkaustarina Pipsan kanssa edelleenkin. Miten te olette löytänyt ja säilyttänyt sen harmonia parisuhteessa? Mikä on teidän parisuhteen salaisuus? Siis yksi elementti on se, että musta se on sellainen niin kuin verbin muotona se meidän rakkaus. Että se niin elää enemmänkin kuin, että se on jokin, mikä on jotenkin tavallaan edes tavallaan niin kuin nimettävissä ja siinä on se semmoinen liiketila, jossa liiketilassa niin mun kannalta ajatellen, nyt kun mä sitä ajattelen, niin yksi pointti on, että ja myöskin suhteessa siihen, mitä me tuossa aikaisemmin vähän kosketeltiin, niin Pipsa on ollut niin vaativasti rakastava, että tämä niin vaatii esimerkiksi, että toiset ihmiset otetaan huomioon, tai että hän niin vaatii, että mä pyörin itseni niin kuin ympärillä. Hän niin vaatii sitä, että sellainen elämän laajempi kuva säilyy keskensä viitepisteenä, tietynlainen arvomaailma. Ikään kuin se, jos rakastat kappale, niin jos luetellaan hirveän määrä erilaisia asioita, jos sinä tätä rakastat, niin sitten siinä tapauksessa terve vaan. Mutta sitten jos rakastat, niin sitten luetellaan muutamia sellaisia ikään kuin syvempiä elämänarvoja. Sitten ollaan sellainen niin kuin syvempien elämänarvojen suuntaan virittyneenä säilyminen mun mielestä on ollut yksi syy siihen, että miksi meidän, tai niin kuin mun kannalta ajattelen, siis tavallaan mulle on mysteerisiä, että miksi Pipsa alun pitäänkään rakastu muhun, ja että hän on niin viisas ja niin harkitseva ja niin moniulotteinen, niin tavallaan, että oliko toi hänen niin kuin se tavallaan ainut hairahdus siinä harkinnassa, kun hän ei saa sen rakastu, koska hän olisi kyllä ollut onnellinen ihan tosi monen muunkin kanssa, mä oon ihan varma siitä. Mutta mä en olisi ollut semmoisella tavalla onnellinen sillä tavalla kasvavasti niin ihmisenä kuin just hänen kanssaan.
Ihanasti sanottu. Opit sä rakastaa itseäs ennen kuin rakastuit Pipsaa? Mä sanoisin, että mä olin, ennen kuin mä rakastuin Pipsaa, niin mä olin tavallaan rakastuneempi itseeni tietyissä suhteissa. Mutta ne, missä suhteessa mä olin rakastuneempi itseeni, kuin mitä sitten se suhde häneen haastavuuksissaan on tehnyt kasvun ulottuvuuden suhteen välttämättömäksi, niin se on tuonut ikään kuin syvemmän ulottuvuuden siihen, mä sanoisin, mun itseeni kohdistuvaan rakkauteen. Että se, mä, mun mielestä mä siinä mitassa, kun mä tosin harvoin ajattelen niin kuin siinä sanastossa, että rakastanko itseäni, että se... Mutta jos mä nyt ajattelen kuitenkin, jos mä pakotan mun ajatuksen siihen sointiin, niin mä sanoisin, että luultavasti mä hahmotan itseäni osana elämään jotain niin kuin laajempaa kantoaaltoa niin ihan oleellisesti syvemmin. Ja sitten mä rakastan sitä kantoaaltoa, että musta on valtavaa saada olla osa jotain noin suurta. Mikä sun love language on? Mikä sun love language on? Siis mun, mä oon kyllä ihan tarkasti ja tietoisesti suomalainen. Et mun love language on kyllä siis suomen kieli. Rakkauden kieli. Mun rakkauden kieli on suomen kieli, mutta se on suomen kieli sitten taas toivottavasti niin, että se liukuu siitä sitten erilaiseksi toiminnalliseksi todellisuudeksi ja sitä kautta niin ikään kuin semmoiseksi aidoksi joksikin, mikä ylittää suoritukset. Mä luulen, että Miro haki vähän sitä, että onko se puhumisen kautta vai tekemisen kautta. No tässä tuli osoittaa. Molemmat. Niin. Joo, mä ehkä otin liian konkreettisesti tällaisena, myöskin jos mä teen kielen. Mä olen oikeastaan tuon kirjan kautta tullut entistä tietoisemmaksi siitä, että väheksymättä mitään muuta kieltä, että kuinka valtava elementti on, että meillä on just tämä meidän suomen kieli. Mm. Ja että ikään kuin se on se sun instrumentti kuitenkin, jos sä oot suomalainen. Mm. Tai ainakin, että sä voit jotakin muutakin instrumenttia käyttää, mutta miksi ei käyttää sitä äidinkielen instrumenttia? Mm. Ja taas toisaalta, jos mä alan käyttää sitä äidinkielen instrumenttia, ja sitten muistan myöskin sen, että kielen varsinainen asia on olla väylä toisiin. Se on se yhteydessä olevuus, missä se. Jep. Ja mä siis sitten kamppailen vähän tuon, kun mulla on kumppani on venäläinen. Niin tietenkään mä en pysty ilmaisemaan itteni samanlaisille niin kuin nyansseille suomen, niin kuin englannin kielellä, niin kuin varsinkaan venäjäksi. Eikä hänkään myös puhu niin kuin suomea. Niin. Siinä on ollut harjoitusta. Mutta sitten myöskin mä näen sen hienona asiana, että oppii myös ilmaisemaan itsensä englanniksi sellaisilla tavoilla. Pitää olla, käyttää vähän luovuutta, että pystyy sitten ilmaisemaan myös semmoisia asioita merkityksellisesti myös englanniksi. Sitten mä oon myös alkanut kirjoittaa englanniksi, niin siitä on myös niinku saanut asioita. Ei niinku pelkästään huono asia. Tämä on musta tärkeä näkökohta. Siis on myöskin tärkeä näkökohta se, että ei ala lumoutua liikaa siis kielen sen paremmin rajoitteista kuin mahdollisuuksista. Koska kuitenkin sitten se kieli on aina, niin kun se kommunikoituu, niin yhteydessä kaikenlaisiin muihin asioihin. Siis just se ilmiö, että silloin kun se mun murheudutuksen jälkeen, kun mä sitten loppujen lopuksi sairausloman jälkeen palasin takaisin Otaniemeen, niin mä vieläkin muistan, että mä liikuttaisin ihan valtavasti se, että miten Otaniemen vaksit otti mut vastaan, kun mä saavuin. Muistan selvästi, että mä kävelin siellä sen, mitä kutsuttiin päärakennukseksi. Se on nykyisin niin sanottu kandikeskus siellä siinä kerroksessa, jos siellä on se iso aalto, niin sanottu aaltosali, aikaisemmin A-sali, missä ne mun isot luennot oli. Mielettömän kaunis sali. Mä kävelen sitä, ja sitten siellä tulee kaksi vaksia. Niin siis se... En mä usko, että he edes sanoivat sen kummempaa. Se oli vain niin kuin kättely ja Esa hieno, kun saattaa täällä. Ja siis, että kestikö se kuinka kauan se kättely? No enpä tiedä, ehkä se nyt vähän aika kesti, vähän kauemmin kuin jollakin toisella hetkellä olisi kestänyt. Siis se sellainen niin kuin rakkaudellisuus. Mm.
niin että se voi välittyä siis jollakin muullakin tavalla kuin sillä, että sä niin kuin sanot X ja mielenpainuvasti, että erityisesti mä en ainakaan muista, että he olisivat niin jotenkin erityisesti semmoista sanoa, että jotenkin se olisi tehnyt mun niin valtavan vaikutuksen. Ja vaan se oli se, että yhteys, mikä välittyy, niin ihmisenä välittävyytenä, mun sydämeen on se varmaan se laina. Mun on vaikea kuvitella, että etkö sä pystyisi niin kuin sanoa myös, niin kuin, tai ainakin se on tullut niin useasti esille tavallaan sit sun rakkaus pipsaa kohtaan, mutta ehkä mua rupesi kiinnostaa se, että muistaaksä koskaan sanoneet sun isälle, että sä rakastat sitä? Mä en muista, että mä olisin sanonut isälle, että mä rakastan häntä, siis, mutta mä oon silti saattanut sanoa. Sen sijaan mä muistan esimerkiksi semmoisen isänpäivän, kun mä kirjoitin koneella semmoisen, että miksi sä isä oot mun elämän suurin sankari. Ja pistin sinne kylppäriin siellä yläkerrassa Hyvinkäällä ja min isä meni ensimmäiseksi. Mutta siinä meidän perheen ympäristössä ehkä se rakkauden kieli oli kyllä niin tosi vahvasti läsnä ilman, että se oli välttämättä verbaalisesti alleviivattua, myöskään niin äitiin nähden. Siis väheksymättä sitä, etteikö sekin ole tärkeää, että ihminen ikään kuin haastaa itsensä sanomaan sen jonkun asian. Se voi olla sille toiselle tosi hieno ja tosi tärkeä kuulla verbaalisesti. Ehkä niin kuin ehdottomasti mä sanoisin siis sillä, että se sanastollisuus, mitä me sitten verbaalisesti kyetään tuomaan merkityksellisesti toisillemme, niin meidän tulee kehittää sitä niin, että pystymme sitten jotain kunnollista saamaan semmoista aikaiseksi toisille, mihin me itse tosiasiassa uskomme. Ja se ikään kuin ei ole ikään kuin automaattinen asia. Ja siinä mielessä sen, jos mä ajattelen mun omaa, vaikka nyt rakkaata pipsaa näiden, tai suhteen vaikka mun poikiin näiden, niin mä mietin tätä koko ajan, että mitä voisin ilmaista sitä jotenkin paremmin. Että tässä justiin pari päivää sitten, niin kun me Oliver oli meidän käymässä, niin sä tulee Oliver, niin mä sanoin näin, että monessa jutussa mä koen, että mä en ole kyllä kovin hyvin onnistunut, mutta nyt tässä tuli jotain sellaista, minkä suhteen mä koen, että mä kyllä olen onnistunut perana. Että kyllä sä olet helvetin hieno poika. Sitä Oliver siellä yhden siinä hymyillisellä hauskasti, ja siis että se on tämmöinen kohtaaminen. Siis tavallaan se verbaliikka tuo siihen myöskin mahdollisuuden ikään kuin muotoilla sitä jotain niin, että se yhteisenä asiana esittäytyy kirkkaammin ja kauniimmin. Me ollaan puhuttu tässä myös sille yhteydestä aika paljon. Mä itse myös puhun paljon silleen yhteyksien luomisesta. Mä koen, että sillä on iso merkitys. Ja mitkä on silleen tärkeät työkaluja niin yhteyden löytämisessä? On silleen niin rakkauden tasolla tai silleen ihan niin ystävyydet, ihan mitä vaan. Mitä tärkeät asiat sä koet pitää? Millaisia työkaluja kannattaa käyttää, löytää yhteyden toisiin ihmisiin? Mulle itselleni hirmu tärkeä sellainen perusajatus on, että ja oikeastaan tämä on ollut mulle aika luontevaa, mun mielestä oikeastaan alun alkaenkin, mutta sitten eri vaiheiden jälkeen ja sitten se mun murhayritys oikeastaan vauhditti tätä ajatusta aivan erityisellä tavalla. Ja sitten se mahdollisuus, mikä taas mun luennot tarjosi, niin ammentaa tästä seuraavasta ajatuksesta niiden yhteydessä, koska se on niin merkityksellinen ajatus mulle, on se, että kun kohtaa toisen ihmisen, niin se toinen ihminen herättää jotakin ajatuksia
ihmisolennossa automaattisesti, että meidän ihan kuin järjestelmämme on sitten rakennettu, että jotenkin syntyy ajatuksia automaattisesti. Mutta jokseenkin varmaan on, että siinä jossakussa on sellaista, mitä sä jostakin syystä et heti hiffaa, ja joka kuitenkin on ihan valtava arvokasta. Mm. Lisäksi voi olla, että hän ei ole itsekään hiffannut sitä. Että tavallaan tämä on ikään kuin samanmoinen asia kuin se, että ei me nyt enimmäkseen ajatella, että me hengitämme. Kun sä tapaat jonkun, että sä ajattelet, että hän hengittää. Nyt kuitenkin hän ei nyt olisi siinä, jos hän de facto ei hengittäisi. Että ihminen on sellainen olento, hän hengittää. No nyt sitten, jos sanotaan, että no prinsiippi, meissä on sellaista hyvää, mikä eri syystä ei ole tähän mennessä ilmennyt. Onko tämä prinsiippi, joka edustaa jotenkin niin sanottua positiivista ajattelua, onko tämä ihan tämmöinen faktinen toteamus, että noin asia on, siis siinä mielessä on, kuten lause, ihminen hengittää. Niin mun mielestä se on enemmänkin tässä jälkimmäisessä osastossa, mutta vaikka se olisi jälkimmäisessä osastossa, niin että se on ilmeinen tosiaan se kenestä hyvänsä, niin se silti ei välttämättä ole osa sitä virittyneisyyttä, mistä suunnasta sä katsot sitä jotakuta. Mm. Niin tämän takia mulle on ollut hyödyksi, mä koen, niin sen yhteyden, mihin sä kohdistut aivan oikein meidän huomiota, tärkeä, keskeinen, fundamentaalinen kysymys, niin että aktiivisesti ajatella ympäristöjä niin siitä näkökulmasta, että siinä toisessa on sellaista hyvää, mikä mä tähän mennessä en ole vain keksinyt, mitä hän ei ehkä itsekään keksinyt, mutta ehkä mä voisin jollakin tavalla sitten kuitenkin tässä olla niin, että se jotenkin vahvistuisi. Että se on tavallaan tällainen, että kun muusikot on yhdessä, niin mun mielestä he on tästä näkökulmasta yhdessä. Että et he tavallaan ajattelisivat, että toiset löytyy joku juttu. Mm. Ja nyt just on se oikea hetki löytää se joku juttu. Ja sitten se juttu löytyy. Sitten huomaa, että ikään kuin rohkaisit sitä hetkeltä, että se tulee sieltä. On tällainen, no mun mielestä on ihan siis työkalu, jos sen ajattelee lauseena. Meissä on enemmän hyvää kuin mitä näkyy päälle. Tavallaan lausen muotoisena tällaisena virittyneisyytenä siihen johonkin tilanteeseen. Ja tavallaan, että valmentajan viimeiset sanat, niin kun lähdetään niin kuin ulos kopista, että ei turhia jäähyjä. Tai että mikä se sitten onkaan. Tavallaan, että nyt luistetaan täysillä. Ja se on tavallaan joku ilmeinen lause jollakin tavalla, mutta siitä huolimatta se virittää siihen tekemiseen erilaisella tavalla, kuin jos ei sulla olisi sitä ollut sitä lausetta. Niin tämä on yksi syy taas siihen mun mielestä, että miksi se on tärkeä myös, että me ajattelemme meidän ajatteluamme, ja me tuomme sen tällaiseksi työskentelykentäksi, mihin nähdään, haastamme itsemme tekemään työtä. Se voi olla joku muistikirja, minkä kautta me sitä teemme. Se voi olla joku dialoginen konteksti, mihin tuomme itsemme tekemään sitä. Se voi olla kirjan kautta, jonkun muun semmoisen tekemisen kautta, missä oma ajattelu niin saa sellaista sytykettä, minkä kautta sitten oma toiminta voi lähteä virittymään siihen suuntaan, mihin sä tarkemmin ajatellen nimenomaan haluutkin mennä. Ja tämä yhteyden toisiin ihmisiin syvempi löytäminen on absoluuttisesti semmoinen, että mä uskon, että jokainen meistä, kun sitä asiaa ajattelee, haluaa sitä enemmän. Mm. Tuli mieleen, että podcast varmaan voi toimia yhtenä hyvän väylän. Podcast voi toimia tosi hyvänä väylänä siitä syystä, koska se podcast voi tuoda tietyn semmoisen ajatuskentän sille ihmiselle, joka sitä kuuntelee tosi lähelle, ilman että se pyrkii olemaan tungetteleva. Tämä on musta hirveän tärkeää, että tässä meidänkin keskustelussa tämä sävy, tämä ei ole tungetteleva, tämä ei pyri ikään kuin ottamaan yli sitä jotakuta, joka taas mulle mun luentoympäristössä on ollut semmoinen ohjelma prinsiippi just se, että se ei opeta jotakin tiettyä, että se ei pyri siihen, että se ihminen poistuu siitä tilanteesta ajatellen jollakin määritellä ennakolta minulla jo tiedossa olleella tavalla, vaan että hänen oma sisäinen maailmansa käynnistyy ja jotain sellaista lähtee liikkeelle, mikä siellä koko ajan oli kätketysti ja peitetysti, siis tietynlaisena elämän ihmeenä koko ajan läsnä. Mm. Ja nyt se on aktiivisemmin mukana siinä jossakin. Voiko tämä liittyä isossa kuvassa semmoiseen johonkin kulttuuri-ilmastoon tai virittyneisyyteen, maskuliinisuuteen, jossa tavallaan meillä on ainakin Suomessa hyvin
sisäänrakennettu semmoinen, että meillä on jotain ikään kuin, näkymättömiä maskeja tai jotain niin kuin muureja miesten välillä, jossa me ei päästä monesti yhteyteen sen takia, että sitten me puhutaan helposti vaan futiksesta tai että meillä on ne omat defenssit niin kuin tässä välissä, niin liittyykö tämä siihen meidän kulttuuri-ilmastoon, miten se on virittynyt? Mä sanoisin ehkä yleistävästi niin, että musta on selvää, että mikä tahansa inhimillinen yhteisö lähtee virittämään erilaisia toisaalta sääntöjä, mutta sitten myöskin sitten hyvin nopeasti aktivoituvia olettamia siitä, että miten joku asia kuuluu olla tai miten joku ei ole sallittua ja että tämän seurauksena sitten niin asiat lähtee kivettymään ja ne tulee kahlerituiksi kapeammin kuin mitä niissä olevat mahdollisuudet tosiasiassa on. Niin mihinkä nähden, niin sitten se musta kantava prinsiippi kaikissa tilanteissa niin on toisaalta, onko tämä virittyä, niin kuin tuo mun äskeinen hahmottelu sitä koskee, että meillä on semmoista hyvää, mikä erityisesti tullut esiin. Niin että ihan kun sä katsot sitä tilannetta toisaalta, niin kuin se näyttää, että se on, mutta ilman, että sä annat sen liikaa ottaa itseänsä niin yhtenä totuutena, koko totuutena, vaan että sä niin sallit, että siinäkin reunoilla jotain. Ja sitten se on sellainen, ehkä määrätylaisella elämän huumorilla, niin yrität vähän niin kuin koputella sieltä niitä reunustoja. Niin, että se jokin sovinnaisuus ei jatka sitä ylivertaisuutta, vaan siinä tulee joku hengittävyys jostakin kohdasta. Että useinhan huumori on semmoinen, mikä tuolla tavalla toimii. Semmoinen tietynlainen hyväksyvyys, mikä ihmiset voi toisille välittyä, niin voi toimia tuolla tavalla. Ja sitä kautta se sellainen, no mä ehkä käyttäisin ilmaisua huokoisuus. Tietynlainen huokoisuus tulee siihen tilanteeseen ja näin sitten se voi päästä hengittämään niin että sitten jotain sitten lähteekin sieltä ituna kasvamaan ja ehkä jossakin suhteessa yllättävälläkin tavalla sitten hetken päästä. Niin tuottaa jotakin ihan valtavaa. Kun sä oot ollut eri ympäristössä, esimerkiksi just Nokian maailmanvalloituksen aikaan, sä olit Nokialla niin kuin tärkeä tyyppi siellä, niin koet sä, että siellä oli siihen aikaan tollaista, ja sitten menikö se henki jotenkin pois silloin, jos mä ymmärsin oikein tosta? Joo, no siis mä ymmärsin just oikein, että yksihän teema tuossa mun kirjassa pikkasen on Nokian ihmeen vuodet, jolloin mun tosiaan oli ilo tehdä aika paljon luentoja, seminaaria ympäri maailman. Ja jos myöskin mä kohtasin sitä semmoista tietynlaista ihan tietyssä ankaran liiketoiminnan tekemisen ympäristössä inhimillisyyttä, joka inhimillisyys on se, mikä musta yleispätevästi kaikissa konteksteissa loppujen lopuksi niin on se, mikä tuottaa parhaat tulokset. Ja jos se siinä Nokia-ympäristössä musta nimenomaan oli huokoisuutta, että et siis et rakenne ei ohjannut kohtuuttomalla tavalla. Myöskin ihmiset oli valmiita auttamaan toinen toisiaan niin semmoisella tietyllä pyyteettömyydellä, joka on siis vastakohta sille, että sä autat, mutta edellyttää, että sä tarpeeksi todistetusti jo ennakolta tiedetysti hyödyt itse siitä riittävästi. Siis väheksymättä sitäkään, että totta kai on paljon semmoista, missä me ajattelemme, että me hyödymme jostain. Sitten me menemme siihen vuorovaikutukseen, koska hyödymme. Mutta se pointti on, että meidän ei tule rajoittaa niin hyvää elämää vain siihen, mistä on jotakin hyötyä meille tiedossa. Jos me näin teemme, asiat lähtee kaventumaan ja siis dramaattisesti sitten pidemmän päälle, jos se sitten kertautuu, niin on musta se ilmiö mun mielestä vaikka Yhdysvalloissa mun mielestä. Ja tässä suhteessa taas kulttuurillisesti mulla on musta oikeastaan Suomessa aika hienossa tilanteessa just siitä syystä, koska meidän mittakaavat on niin pienet. Tästä syystä ne hyödyt, mitkä siitä, että tehdään yhdessä joku podcast, vaikka se olisi kuinka suuri menestys syntyy, niin ei ole sellaisia, että meillä olisi joku Ferrarin saaminen siinä niin kuin mahdollisuus. Ja siitä syystä se niin kuin lähtisi ohjaamaan meitä. Ja näin ollen siihen ikään kuin voi sisältyä semmoista kokonaisinhimillistä huokoisuutta, jonka kautta sitten syvempiä asioita voi toteutua semmoisia, mitkä ei missään Exceleissä ole ennakolta
niin esiin napattavissa tai kuvattavissa. Meillä kaikilla kolmella on Ferrarit tuossa pihassa. Mulla on tämmöinen kysymys, Rubo, minkä mä kysyn aina ihmisiltä. Pitää valita jompikumpi, eikä saa selittää. Okei, joo. Kumman sä valitset? Se, mitä sä haluut vai tarvit? Ja mitä mä tarviin? Oot sä mieluummin fiksu, mutta et niin mukava? Vai mukava, mutta et niin fiksu? Mukava, mutta ei niin fiksu. Matka vai määränpää? Matka. Kysymys vai vastaus? Kysymys. Haluatko sä tietää vai haluatko sä päättää? Tietää. Kärsimys vai tuska? Kärsimys. Valta vai vastuu? Vastuu. Mikä kysymys, tähän saa vastata. Milloin sä muistat tehneesi sun elämän ekan oman päätöksen? No, mulle tulee mieleen yksi sellainen, milloin mä en saanut tehdä mun ekaa omaa päätöstä. Mutta se ei ollut varmaan eka, joka oli semmoinen, että mä olin vuonna 69, 16-vuotiaana lähdys Amerikkaan. Se oli silloin valtava asia. Siis mun vanhemmat halusi ehdottomasti, että mä oon mun rippipuvussa matkaan, siis lentokoneella Amerikkaan. Mä saavun New Yorkin mun rippipuvussa. Niin mä olin tätä vastaan. Mä olisin halunnut lähteä sen matkaan muussa kuin rippipuvussa. Mutta mä en saanut tätä päätöstä tehdä. Ja sitten pistää silmät kiinni. Ja mennään. Sitten ovi aukeaa. 16-vuotias Esa. Miten sä sanot 16-vuotiaalle Esalle? Sattumaan, tuossa äskeisessä tarjolla se oli just 16-vuotias Esa. Ehkä mä sanoisin 16-vuotiaalle Esalle, että et hyvyyteen kannattaa luottaa. Mm. Oli kaunis vastaus. Olipa hyvinkin, tai niinku kauniisti kiteytetty. Ja sitten pistää silmät kiinni, ja me tiedetään, me uskotaan, me halutaan. Tästä 20 vuotta, miten sä sanot Esalle 20 vuoden päästä? Sitten tarkoitatko, kai kun päästä, mä katson taaksepäin. Eteenpäin. Mä sanoisin nyt sille 20 vuoden päästä Esalle. Jolloin mä olisin siis, mä olisin 89. Mä sanoisin nyt nykyhetkestä käsin. Mm-hmm. Olipa hieno juttu, että jos toi, mikä oli tuloillaan, niin että se niin kuin jatkoi tulemistaan. Niin, ja että se sointu säilyy. Kiinnostaa, että millaisia hahmoja haluaisit nähdä 2020-luvulla? Niin kuin, millaisia hahmoja ajattelemassa, millaisilla ajatuksilla, mitä sä haluaisit sanoa niille? No, tämä on hieno kysymys kyllä. Siis että se, koska tämä kysymys hahmoista on musta siis valtavan tärkeä. Siis se pointti, että kun mä ajattelen, että mitä Hyvinkään niin sanottu uusi kirjasto, niin 60-luvun lopussa tarkoitti nuorelle lukiolaiselle ja Saariselle, niin osittain se tarkoitti sitä, että tällaisiakin hahmoja on olemassa, kun vaikka otan kirjaston kuin hyllyn, joka on tehnyt tämän kirjan. Tai sitten silloisessa maisemassa vaikka Pentti Saarikoski, runoilija, kirjailija ja kääntäjä Pentti Saarikoski. Että tällainen hahmo on niin mahdollinen. Et jotenkin elämä on enemmän kuin mitä se mun siihenastinen perspektiivi oli paljastanut. Niin jos ajatellaan niitä hahmoja, mitä
2020-luku mä toivoisin, että tois Suomeen, niin olisi siis sellaisia hahmoja, jotka ensiskin uskaltaa olla hahmoja. Ja toiseksi uskaltaa olla hahmoja niin, että ne arvot, mitä he sen hahmon kautta ilmentävät, niin kantavat elämän moninaisuutta ja rikkautta niin vahvistavasti eteenpäin. Sen sijaan, että kaventaisivat elämää de facto. Ja Jasper Pääkkönen niin käyttää tätä omaa gloriaansa niin, että Suomen joet niin puhdistuvat ja pelastuvat ja muuttuvat moninaisemmiksi, niin onhan se siis järisyttävää. Että ei jonkun näyttelijän tarvitse tota tehdä, eikä se mitenkään seuraa siitä, että joku onnistuu jossakin Hollywood-projektissa. Mutta joku henkilö voi sen silti tehdä, jos hän on siinä omassa maailmassa olemisessaan tarpeeksi syvästi kiinni niiden ulottuvuuksien osalta, jotka oikeastaan ei kysy sitä, että missä sä toimit, vaan enemmän kysyy sitä, että kuka sä sellainen syvemmin ajatellen niin olet ja haluat olla, niin sen merkityksen osalta, mikä kuitenkin siihen sun elämään on se mittakaava mikä tahansa, niin aina sisältyy. Niin sellaisia hahmoja mä haluaisin nähdä, jotka tässä suhteessa siis niin haluaa toimia sen pohjalta, mitä peli pyytää. Mm. Ehkä mulla vielä tästä aivan loistava aasinsilta siihen, että sä oot joskus sanonut jossain toisessa haastattelussa, että sä haluisit elää sellaisen elämän, joka olisi kokonainen merkityksellinen elämä, eikä sellaista, mikä ei tukisi sitä sun kokonaisvaltaista elämäntapaa. Niin koetko sä, että sä oot tehnyt sellaisen vai olisiko pitänyt jotain tehdä vielä toisin? Onko jotain semmoista asiaa? No kyllä mä koen semmoista, onko tämä aika suurta täyttymyksellisyyttä, että siinä suhteessa on, kun mä saan ton kirjan aikaiseksi, vaikka mä ajattelen, että se on ensimmäinen kirja kolmesta kirjasta, joka on ikään kuin samassa lajityypissä ne kirjat, niin, mutta mä koen, että jos mä jään nyt auton alle, kun mä lähden täältä, niin että tuossa on jotain semmoista, että mä oon onnellinen, että toi on niinku tehty. Myöskin, että mun mielestä mä oon tehnyt oikeutta jollekin sellaisille ilmiöille ja ihmisille, joita mä arvostan. No tässä aikaisemmassa sanastossa puhuen rakastan, että vaikka siellä on Rova Askola yhtenä tällaisena hahmona, joka ei ole millään tavalla siis tunnettu, niin näette mun kirjan tai mun luentojen ulkopuolelta Rova Askolaa. Mutta hän on valtava ihminen mun mielestä. Mun mielestä mä oon tehnyt oikeutta Rova Askolalle. Mutta hän on geneerinen hahmo. Jossakin määrin mä koen Pipsalle. Että musta niinku Pipsa on ikään kuin geneerinen hahmo. Että kaikina aikoina joku voi olla jollekin Pipsa. Ja tässä mun kuvaamassa mielessä. Että joku voi löytää ikään kuin sen sisäisen Pipsansa. Sellainen mahdollisuus siihen, että kun tekee jonkun elämän oman aikansa, kun moni juttu voi vaatia ihan valtavan kauan. Ja mä sanoisin, että se perussääntö on, että tai mun vanha ystävä, rakas ystävä, joka ennenaikaisesti kuoli, niin Pentti Kouri sanoi kerran, että anything worthwhile takes 10 years. Eli sillä aika hurja lause, että mikä tahansa tosi kunnollinen vaatii 10 vuotta. Mä ajattelin, että voikohan tuo nyt oikein pitää paikkansa, mutta kyllä mä oikeastaan sanoisin, että se sitä pitää paikkansa. Myöskin siitä syystä, että toisille ihmisille voi viedä niin kuin aikansa, että he jotenkin kuulee ne hienostuneimmat äänenpainot siinä sun orkestraatiossa ja sitä kautta myöskin, että sä itse havahdut siihen ilmiön, että joku heikkous onkin oikeastaan vahvuus. Annettu niin se kokonaisuus, mihinkä se heikkous liittyy. Joka on ihan varmasti, mä en koskaan kysynyt sitä häneltä, presidentti Ahtisaarelta, mutta mä oon ihan varma, että esimerkiksi tämä hänen englannin kielensä, joka siis ei ole Boris Johnson englantia,
niin jossakin vaiheessa hänen neuvottelijauransa, niin rauhanneuvottelijauransa, niin presidentti Ahtisaari päätti, että tämä on itse asiassa vahvuus. Ja mä puhun niinku just näin englantia, kun mä puhun. Että siinä ei sitten tule mukana myöskään siis semmoisia eliittikoulujen jotakin assosiaatioita sille jollekin tyypille Indonesiassa. Se on ihan mahdollinen tapa ajatella, että Tommi Mäkisen englanti on fantasy hyvää englantia. Silloin kun sä puhutkin herra Toyodan kanssa D-llä, niin mahdollisesti rallitallin pysyttämisestä Puuppolaan. Et se, mikä jonkun kannalta katsoen nopeasti arvioiden on heikkous, onkin itse asiassa vahvuus. Kirsti Paakkanen, Marimekon johtajana, joka ei puhunut mitään kieliä, niin oli täysin valloittava. Siis ei kukaan pystynyt hänelle mitään missään, koska se oli niin se koko, mitä hän olikaan, niin on tällainen ikään kuin sen oman ihmisyyden ihmeen puoleen kääntyminen mun mielestä rakentavuuden näkökulmasta ja se elämän rikastavuuden näkökulmasta. Ja sitten se kilvoittelu ikään kuin siitä käsin kohti jotakin kunnollista. Eli 8 vuotta vielä jäävät. 2 vuotta takana. Hei, kiitos Esa Saarinen. Tämä on ollut aivan mielettömän huikea. Varmaan yksi huikeimmista keskusteluista, mitä me ollaan ikinä käyty meidän ohjelman historiassa. Kiitos näistä tunnetotuuksista ja sun läsnäolosta ja viisaudesta. Kiitoksia, oli tosi suurta olla tästä. Ja vielä yksi kysymys. Mistä sä oot innoissasi miehenä olemisena? Musta on mahtavalla mies. Mähän rakastan, mä voin sanoa näin yleisesti, mä rakastan naisia. Ja tietenkin siis voisi sanoa Pipsan kautta, mä ajattelen naisia geneerisestikin. Ja jotenkin se naisena olevuuden, sitten kaikki tämä, että sä voit synnyttää niin kuin uutta elämässä. Musta aivan hillitöntä, että siis kerran kuukaudessa sun siis fyysinen olemus, sun kroppa, niin kuin valtavilla prosesseilla, joihin myöskin voi liittyä valtavia kärsimyksiä niin kuin sen subjektin kannalta, siis joka kuukausi niin valmistautuu tuottamaan siis uutta elämää. Aivan niin kuin posketonta, jos sitä miehen ajattelee. Me tässä nyt vaan ikään kuin letkut heilua ja hillutaan. Myöskin sitten se, kun mä oon Pipsan äitinä kautta ajatellut sitä, että mitä on olla isä, niin mitä on olla äiti. Siis vaikka tilanteessa, missä sun lapsi on, siis lapsi sun kannalta on viikonloppuvapaalla vaikka armeijasta ja sit sä oot vaikka elitessä, niin kuin me kerran oltiin syömässä. Ja sitten me Jerome sanoo siinä, että me ollaan jätkin kanssa ajateltu, että kun tämä päättyy, tämä intti, että me mennään kaikki niin tuonne Chadin rauhanturvakeikalle. Ja niin jos sä oot isä, niin sä kuulet tämän keskimäärin eri tavalla kuin jos sä oot se äiti. Mitä erilaisia jotakin myrkyllisiä skorpioneja mahdollisesti on Chadissa. Ei ole niinku kysymys, mikä mulle tulisi niinku mieleen assosiatiivisesti ensimmäistä joukossa. Mutta jos sä oot se äiti, sä oot kantanut sen lapsen sun sisällä. Sä oot siis kaikki se imetys pelkästään. Siis se on ihan jotain valtavaa. Niin tää miehenä olevuuden myöskin semmoinen, mä sanon tämän tietoisesti ja mä toivon, että tämä ei kuulostaa sillä yksinkertaisesti väärällä tavalla. Mutta miehenä olevuus on jossakin suhteessa ihan tosi simppeliä. Musta on niinku hienoa olla näin yksinkertainen olento, kuin mitä on olla Esa Saarinen miehenä nimenomaan. Siinä on siis oma valtava upeutensa olla lady, se on niinku tietyllä tavalla mahdollisuus avaruutena mun mielestä oikeasti isompi se, siis ainakin nyt tässä vaiheessa niin ihmiskulttuurien kehitystä niin länsimaissa, niin jos sä oot nainen, niin sulla jollakin tavalla on se mahdollisuus avaruus vielä laajempi. Ja vaikka on kaiken näköistä lasikattoa ja muuta, että edelleenkin olemassa, niin ja osittain kauhistuttavastikin. Mutta siitä huolimatta, niin se miehenä olemiseen semmoinen määrätynlainen niin kuin yksinkertaisuus,
niin tässä justiin mä sanon sen vielä näin, että kun yhdet leidit tässä luettuaan tuon mun kirjan, niin oli innostuneita siitä, että et millainen tämä Pipsan hahmo, joka siinä välittyy, on. Ja että et mitenkä voisi olla niin kuin tällainen Pipsa niin kuin oman elämänsä ja kuin Esalle. Että et minkälaisia vinkkejä mä antaisin tälle, toisaalta tälle leidille sitten tälle niin kuin sen suhteen niin kuin Esalle. Niin sitten kun mä sanoin, että no niitä vinkkejä on tavallaan niin kuin vaikea antaa siis tietyssä mielessä, koska siis tässä on se haaste, että jos se suhde on semmoinen kuin mikä sen mun tapauksessa on ollut, niin se on oikeastaan jatkuvaa painiskelua jonkunasteisesti kaiken näköisten omien kasvukipujen ja inhimillisten pienuuksien ja itsekyys ties minkään juttujen kaikenlaisen kanssa. Että kun meidän ajatus, mä sanoisin vähän yleistävästi miehinä, aika helposti parisuhteessakin on se, että et kun oma leidi olisi tyytyväinen ja mä saisin itse olla rauhassa. Kun se teidän idea on se, että et tässä niin kuin koko ajan parannutaan ihmisinä ja ollaan moniulotteisempia, välittävämpiä ja kaikenlaista sellaista, jossa siis nimenomaan se pointti ei ole, että sä siellä lepäilet jossakin sohvalla ja odotat mahdollisuuksia tehdä sankaritekoja siellä jossakin kodin ulkopuolella. Tässä mielessä niin se jonkun asteinen jännite niin tarkoittaa kuitenkin sitten mulle miehenä sitä, että mä pääsen kumminkin melko helpolla, kun mä vaan yritän pysyä mukana koulutusohjelman kuuloisessakin vaiheessa ja on niin valmis ottamaan niin kovankin palautteen niin päävalmentajalta, kun luottelu ei mennyt ihan putkeen, niin kuin se monasti ei mennyt. Kiitoksia. Tämä on, en tiedä, oli ällistettävä upea tämä keskustelu. Jäbätä tunteet, kausi 5, kunnia ilo Jäbätä, Noshalodi. Miro Olsuni. No Nasim Selmani, kiitos. Ja sä mun mielestä upea, sä kuvailit itseäsi just sillä tavalla, miten mä haluaisin lopettaa tämän. Sä oot värelevä taideteos. Esa Saarinen, kiitoksia. Leopardimies. Leopardi vuosi. Kiitoksia, hyvä teillä. Kiitos. Kiitos.